No niin, eikä me sitten ruveta aloittelemaan. Ja oikein mukava nähdä ensinnäkin näin paljon porukkaa Turussa koolla, että pikkuhiljaa tännekin alkaa hommat etenemään ja porukkamäärä kasvamaan. Eli mä oon Vuorisen Tommi. Mä oon toiminut tämän OneCoinin Suomen maanjohtajana nyt ihan alusta lähtien 1,5 vuotta. Ja viimeiset 3 kuukautta on suurin piirtein ollut tuolla maailmalla Aasiassa 10 eri maata kiertämässä. Laitettu hommaa liikkeelle ja kuinka monella on muuten kolikoita täällä, käsi ylös? Aika monta kättä nousi, niin teitä ei harmita yhtään se, että me saatiin siellä Intiaa ja Kiinaa ja Indonesiaa myöskin meidän tiimiin liikkeelle, koska tarkoittaa sitä, että myöskin teidän kolikon arvo nousee. Mitä enemmän porukkaa maailmalta tähän meidän konseptiin liittyy. Muutama sana mun omasta historiasta, taustasta, niin mä olin 90-luvulla pituushyppääjä maajoukkuetasolla ja mulla on edelleenkin sen verran sidoksia Turkuun, että mä en ole täällä kyllä koskaan asunut, mutta Köyliöstä syntyjä ja mulla on 22-vuotiaiden Turun Urheiluliiton pituuskyvyn ennätys edelleen hallussa. Ollut jo 18 vuotta, että koittakaa nyt tehdä jotain. Tasan 7,50. Kolmiloikalla pääsit siihen, ei mitään hätää. Mutta joka tapauksessa semmoinen sidos on tänne Turkuun sieltä 90-luvulta. Ja sitten mä oon vajaa 20 vuotta ollut Suomen kärkinimiä karikatyyreissä, karikatyyritaiteilijana. Kuvia on julkaistu valtakunnan medioissa, Ilta-Sanomat, Kauppalehti, Akuseura, TV-kanavilla, ohjelmissa muun muassa. Antero Mertaranssi on siinä visailussa muutaman vuodenkin silloin aikanaan. Ja olen Suomen stand-up-koomikkokisan finalisti vuodelta 2000 ja sitten myöskin rankattu Speakers Forumin kautta Suomen parhaiten puhujien listalla 25 parhaan joukkoon. Muutama vuosi takaperin mä oon tehnyt myöskin tosi kasvokoulutuksia, mitä kaikkea kasvotiestää luonteesta ja persoonasta. Ihan rauhassa vain mitään. Olen jos kannattanut teidät, mutta on vapaa siitä hommasta nyt. Joka tapauksessa siinä on vähän taustaa sille mitä mä oon aikaisemmin tehnyt ja mä en mitään höpö-hommia eikä pyramidihuijauksia harrasta. Ja mulla on myöskin jonkunnäköinen maine, että mä oon aika tarkka siitä. Ja sen takia perehdyin tähän asiaan tosi tarkasti silloin ihan alusta lähtien. Mutta nythän ei ole enää mitään epäselvää. Tää on tylsää tänä päivänä, koska haasteet on aika lailla erilaisia, olemattomia verrattuna siihen alkutaipaleeseen. Mä kerron teille vähän tarinaa, taustaa, mitä on tapahtunut ja pääsette vähän kartalle, varsinkin uudet. Kuinka moni on eka kertaa kuulemassa asiasta? Aika monta kättä nousee sen takia. Ja miksei vanhoillekin kertauksena, koska tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen tarina jo tähän mennessä, mitä on sattunut ja tapahtunut tämän asian tiimoilta. Eli mä itse sain puhelinsoiton aiheeseen liittyen elokuussa 2014. Ja kaveri vaan sanoi, että hän kuuli juuri, että tällainen Bitcoinin globaali kilpailu liittyy verkkomarkkinoinnin keinoin. Ja että en sitä mitään muuta tiedä, mutta että kiinnostaako. Mä sanoin, että kyllä, mä mielellään katson mikä se juttu on, koska mä tiedän, että verkoston voima voi olla hurja. Ja sen verran tiesin Bitcoinista, että Bitcoin on iso verkosto, nörttien luoma verkosto. Silloin ei kukaan tiedä sitä hommasta yhtään mitään. Mä kirjauduin mukaan, päivitin paketin siihen minimistarteriin 130 € ja rupesin tutustumaan, mistä tässä oikein on kysymys. Ja sanoin mun suosittelijalle, että mä en tee yhtään mitään itse siten, että mä oon tavannut yhtiön omistajan. Että se on niinku se lähtökohta. Jos peruutetaan vielä vähän siitä taaksepäin, itse asiassa omistaja ja perustaja, lakitieteen tohtori Ruja Ignatova, niin hän sai tämän idean OneCoinin liittyen jo 2011 vuonna. Itse asiassa aluksi vitsinä, mutta se on vähän siitä vitsistä muuttunut maailman suurimmaksi startup-yritykseksi, mutta niistä saattaa käydä. Hän oli nimittäin illallisella saksalaislakimiehen kanssa Saksassa. Hän on siis asunut siellä 10-vuotiaasta Frankfurtissa ja siellä neuvottelussa ja keskustelussa sitten vaan tuli esiin tämä, että lakimies oli jo 2010 laittanut rahaa kiinni Bitcoiniin ja jo siihen mennessä tehnyt sillä huomattavasti tuottoa. Ruja oli seurannut Bitcoinia jo 2010 vuodesta lähtien. Sehän on luotu jo 2008 vuoden lopulla tämä Bitcoin, mutta alkoi yleistymään pikkasen silloin 2010 ja siitä eteenpäin. Ja siinä keskustelussa vaan kävi ilmi se, että Ruja kertoi tämän lakimiehelle, että hän ei pidä tätä Bitcoinia kovin hyvänä ratkaisuna kryptovaluuttana, että se voisi tehdä paljon paremmin. Ja tämä lakimies heti pallon takaisin ja sanoi, että okei, jos on sitä mieltä, niin lähdetään kehittämään oma kryptovaluutta ja hän kyllä rahoittaa sen, jos tarve vaatii. Tosin ei Ruja mikään köyhäisesti kyllä itsekään silloin ollut siinäkään vaiheessa.
Mutta ensin se oli vitsi ja se jäi vaan Rujan takaraivoon mietityttämään ja sitten pikkuhiljaa hän rupesi miettimään enemmänkin, että mitä se jos hän kuitenkin lähtisi toteuttamaan. Ja alkuun hän ajatteli tehdä tämän verkoston tähän asiaan isojen yritysten eläkevakuutusohjelmien kautta. Eli siis otetaan iso firma koko henkilökunnalle jokaiselle kryptovaluutta tilivankoon ja sillä tavalla rakennetaan verkosto. Hän oli puhumassa asiasta sitten 2014 alkuvuonna Singaporessa ja siellä kyseisessä tapahtumassa oli kuulijana sitten tällainen henkilö kuin Sebastian Greenwood, joka on puoli ruotsalainen ja puoli britti. Ja Sebastian on noin 15 vuoden kokemus verkostomarkkinoinnista ja hän sitten meni sen luennon jälkeen Rujan juttusille ja kysyi, että oletko koskaan miettinyt verkosto- tai suosittelumarkkinointia ja markkinointitapana tällä asialla. Ruja sanoi siihen, että en ole miettinyt, kun en asiasta mitään tiedä, mutta tee ehdotus. Ja sen takia me ollaan nyt täällä. Elikkä sitten homma lähti aukeamaan siitä niin, että Sebastian tunsi Juha Parhialan, joka on suomalainen kaveri, 26-vuotias verkosto ja yli 10 verkostoyritystä, missä oli mukana. Ja hän asuu tätä nykyään Pattajalla tuolla Thaimaassa ja on tätä nykyään maailman parhaiten tienaava verkostoammattilainen, kaikki verkostoyritykset mukaan lukien. Ansaitsee noin 4 miljoonaa dollaria kuukaudessa. Olin useamman kerran Juhan kanssa istumassa iltaan nyt, kun oltiin tuolla Aasiassa. Ja Juha ei alkuun ymmärtänyt asiasta pölyä kryptovaluutasta eikä mistään muustakaan siihen liittyvästä, mutta pikkuhiljaa rupesi aukeamaan käsitys, ja että mistä tässä on kysymys. Ja Ruja ei maksanut, ei Sebastialle eikä Juhalle mitään, vaan sanoi, että te voitte lähteä tätä hommaa vetämään tai sitten tekee joku muu. Mutta hän kertoo, mitä hän aikoo tehdä. Juha jätti edellisen yrityksen, missä teki kuitenkin ihan huomattavia kuukausiansioita, puhutaan ihan kuitenkin niin yli 100 000 niin kokonaan. Hänet potkittiin sieltä pois, kun he ilmoitti, että hän lähtee tekemään OneCoinia. Samoin Sebastian. Ja siitä se homma lähti sitten etenemään. Ja mitä tapahtui, niin Ruja kutsui itse asiassa Bangkokiin. Siellä oli Juha, siellä oli Sebastian, siellä oli Petri Välilä, joka silloin oli Tampereella, nykyään Espanjassa, ja sitten Per Kaas, ruotsalainen kaveri. Kaikki verkostoijia, isoja verkostorakentajia kavereita niin sinne Bangkokiin. Ja se oli 2 eri liiketoimintaa silloin esillä. Toinen oli OneCoin ja toinen oli toinen myöskin internet-liiketoimintaan liittyvä verkosto. Ja nämä molemmat esiteltiin siellä. Sitten kävi niin, että tämä porukka alkoi panostaa, valitsi OneCoinin niistä. Ja Ruja kertoi heille sitten omissaan, että okei, että se on teidän tehtävä rakentaa verkosto ihan sama kuka ja missä, jos kerää 50 henkeä paikan päälle, niin hän ottaa ja lentää päin maailmaa tahansa kertomaan, mitä on OneCoin, mikä on visio, mitä tullaan tekemään. Ja kävi niin sitten, että 27.9.2014 Helsingissä oli maailman ensimmäinen OneCoin Live Info-tilaisuus. Ja minä olin sen tilaisuuden juontaja ja tullut. Että kohtuullisen alussa olen ollut mukana. Numerolla 259 maailmanlaajuisesti. Tänä päivänä meillä on jäsenpaikkoja maksettu ihan 1,4 miljoonaa. Edelleenkin tämä on alkuun. No, se kesti 4 tuntia siellä Helsingissä, käytiin asiat läpi. Mä sain käsityksen siitä, että Ruja on tosissaan. Tapasin Sebastian Greenwoodin myöskin siellä. Parhialla ei päässyt sinne, hänellä oli terveysongelmia siinä vaiheessa, onneksi on nyt taas kunnossa. Mutta joka tapauksessa niin lähdin sit siitä pikkuhiljaa viemään asiaa eteenpäin. Rupesin tekemään ensimmäiset ABC-kierrokset, 3 ihmistä ja minä, tai 2 ihmistä ja minä. Tunnen paljon porukkaa sekä urheilupuolelta viihdemaailmasta että liike-elämästä, kun on toiminut kuitenkin parikymmentä vuotta lähestulkoon sillä puolella, vaikka vielä kauhean vanha on. Jengi katsoo, kun H-moilasena, että oletko tullut hulluksi, mä rupean tämmöistä tekemään. Mutta tänä päivänä täytyy sanoa, että mä en niistä kavereista, ketkä nyt sitten jättäytyivät pois, en tiedä ketään, joka tienaa 10 000 viikossa. Mutta yhden kaverin kylpyyn lähellä pelin katsoja tai tekee sitä. Et en tiedä, oliko se oikea valinta vai ei, mutta näin kuitenkin on käynyt. Ja sitten itse asiassa mä tein ensimmäisen suomalaisen webinaari, mä en tiedä kuinka moni on kuunnellut marraskuun alussa 2014, muutama käsi nousee. Se oli maailman katsotuin webinaari, se oli ensimmäinen missä oli 500 katselijaa, katselukertaa 1000, 2000, 3000 niin päin pois. Ja Ruja ihmetteli siellä Sofian toimistolla, että miten voi olla, että tuollaisella mongeruksella niin on noin paljon enemmän katsoja kuin kansainvälisillä webinaareilla, millä oli vain muutamia kymmeniä siinä vaiheessa. Suomi oli maailman ykkönen. Sinä päivänä, kun me aloitettiin, me oltiin siellä Helsingissä, meillä oli suomalaisia jäsenverkkoja kirjastumassa 89 ja kiinalaisia 171. Ja nyt jos te yhtään tiedätte mikä on tilanne, niin suomalaisia on 17 000,
mikä sinänsä on kunnioitettava saavutus, mutta sitten kiinalaisia on yli 720, onko 730 000. Se pitäisi jokaiselle herättää sen kellon ja kertoa, että Suomella ei ole mitään roolia eikä merkitystä tässä bisneksessä. Mutta meille suomalaisille tämä on jokaiselle lottovoitto tässä. Nyt teidän pitää vaan päästä lunastetuksi vai ei. Se arvonnousu ei tule Suomesta millään muotoa, vaan se tulee maailmalta. Itse näin sen tietysti vielä ihan toisella tavalla, kun olin siellä tuolla isossa maailmassa. Nimenomaan Aasiassa 3 kuukautta. Niin isoissa tapahtumissa avattiin Bangkokin markkinat 4000 ihmisen voimin. Oltiin Thaimaan televisiossa siellä muun muassa ja siellä avattiin tämmönen kryptovaluuttakeskus. Ja myöskin meillä on lisenssit siellä. Samoin oli Filippiineillä Manilassa, me avattiin Filippiinien markkinat, siellä oli 1500 ihmistä siinä tilaisuudessa. Ho Chi Minhissa, Vietnamissa 2500 ihmistä esimerkkinä. Ja tietysti kun niissä kaupungeissa käy vaikka Jakartassa, missä on 28 miljoonaa ihmistä yhdessä kaupungissa. Suomi on aika mitätön paikka. Ja täällä on aika luupäistä porukkaa. Se on niinku fakta. Mutta joka tapauksessa, jos mietitään tätä historiaa, mitä on tapahtunut, niin se lähti sieltä liikkeelle. Mä tein sitä duunia sitten jo aika aktiivisena ensimmäisten joukossa. Ja Ruja itse asiassa kutsui minut sitten tonne Bulgariaan, Sofiaan vieraaksi joulukuussa 2014, joulukuun alussa. Ensimmäisen kerran pääkonttorille näkee omin silmin henkilöitä, jotka tekee duunia meille. Niitä oli silloin 35 siellä. Tilat oli semmoiset, että siellä oli niin kuin 2 kerroksessa semmoinen 3500 neliötä toimitiloja. Nythän ne on mennyt uusiksi, koska porukkamäärä on yli 100 henkeä tänä päivänä siellä pelkästään niin kuin pääkonttorilla. Ja se avasi mulla silmiä ja sen lisäksi sitten 3. päivä joulukuuta mä olin tässä Bulgarian vuoden naisyrittäjän palkintogaalassa itse paikan päällä. 6-tuntinen tilaisuus, punaiset matot, valtakunnan TV-kamerat, Sofian pormestari jako pääpalkinnon Rujalle. Niin voitte kuvitella vaan siinä, että se jälkeen ihan turha tulla mikään suomalaisten höpöttäjien satukirjailijoita tai niiden kanssa selittää niille, että tää on pyramidihuippu. Ihan turha. Mua on huvittanut tämän koko matkan tää asia itse asiassa. Jotkut, jotka ihmetellyt, että miten mä kestän sitä jatkuvaa myllytystä, mitä oli varsinkin luokka-aiheessa, niin ei mitään merkitystä. Ei ole mitään merkitystä, ymmärrätte? Tää on maailmanlaajuinen liiketoiminta. Ensimmäisen vuoden liikevaihto 1,3 miljardia euroa. Tämän vuoden arvio 4-5 miljardia euroa. Siis maailman suurin startup-yritys hyvin todennäköisesti. OnePoint. Niin ymmärrätte mittaluokkaa yhtään, mitä se tarkoittaa. Me ollaan vasta alussa. Ja meille suomalaisille tarkoittaa sitä, että se valuutan arvonnousu tulee väistämättä. Rajattu kappalemäärä, globaali kysyntä, yli 200 maata jo mukana, josta on ihmisiä. Liian suuri jo kaatua. Verkosto menee eteenpäin ympäri maailmaa koko ajan jatkuvasti kiihtyvää tahtia. Että ymmärrät sitä mittaluokkaa, missä me ollaan mukana. Tää on hienoa, että on Turussa tämän verran porukkaa, mutta tämähän on niinku Kärpäsen sen niinku maailman mittakaavassa. Mutta Turussa tää on paljon. Miettikää, kun mennään vähän aikaa eteenpäin. Nyt enemmän varteutettavia, statukseltaan uskottavia ihmisiä rupeaa lähteä mukaan, kun ne tajuu, että on totta. Ja se vaan lisää sitä volyymiä ja vauhtia tähän asiaan koko ajan. Ja rahaliikenne on hurjaa. Menee 10 000 koulutuspaketteja, 100 000 koulutuspaketteja koko ajan. Firma takoo rahaa ihan käsittämättömästi jo nyt. Mutta tosiaan se oli se Sofia silloin se, mikä mulla oli se viimeinen niitti henkilökohtaisesti. Ja sitten mä olin tammikuussa 2015 Hongkongissa, kun me aloitettiin tää louhinta. Eli louhinta on se syntyprosessi tälle kolikolle. Se on matemaattisen kaavan laskentaa ja ratkaisua. Aina kun tulee oikea ratkaisu tälle kaavalle, niin silloin syntyy sivutuotteena kolikoita. Meidän tapauksessa 10 minuutin välein keskimäärin syntyy 10 000 kolikkoa. Jokainen unikilla koodilla. Ja jokaista kolikkoa voidaan siis seurata alusta pitäen. Jokainen transaktio todetaan. Se alkoi silloin sieltä Hongkongista. Sitten mä olin toukokuussa 2015 Dubaissa. Oliko täällä ketään, joka oli Dubaissa? No mä nostan käden, jos mä olen Dubaissa. 3000 ihmistä oli siellä paikan päällä. Siellä on yksi pyramidihuijaus. Menkääpäs käymään Burj Khalifassa, maailman korkeimmat rakennukset. Veikkaapas mitä maksaa lippu katsomaan se näköalan maisema siellä. Veikkauksia? $50. $50. Okei, onko sitä muuta veikkauksia? Tonni. Oho, se meni jo vähän kovaksi. 200. Euroina 125 euroa. Pelkkä se hissin matka sinne 555 metriin, niin siis lähelle kävee huipulle. Se on niinku kunnon pyramidihuijaus. Käyt kattoo maisemamassa sitä. Mutta ei ole kyllä pyramidin muotoinen, joka tapauksessa. Mutta olin siellä. Sen jälkeen sitten
Kesän jälkeen olin Macaossa 1-vuotissynttäreillä, jos tiedätte Macao, mikä on muuten paljon suurempi kuin Las Vegas tänä päivänä pelikeskus. Aika mielenkiintoinen paikka, ihan tolleen henkilökohtaisesti nähdä. Sielläkin on Macao-tauot, semmoinen 300 metriä, mistä voi sitten vetää vaijerit ja kiertää sen tornin kävellä siellä ulkopuolella. Se on aika mielenkiintoinen paikka se. Mutta joka tapauksessa niin siellä Macaossa oli meitä sitten noin 5000 ihmistä 1-vuotissynttäreillä. Sitten sen jälkeen lokakuussa 2015 mä olin Rujan kutsumana Sofiassa. Itse asiassa 3. kerran mä olin siinä välissä toukokuun lopulla Rujan synttäreillä siellä 35-vuotissynttäreillä. Mutta sitten oli tämmönen 4. Kaakkois-Euroopan talousfoorumi, The Economist-lehden järjestämä, joka on Euroopan suurin talousmedia-lehti. Niin oli Sofiassa ja Ruja oli siellä yksi pääpuhujista yhdessä Bulgarian presidentin ja Maailmanpankin, Visan ja Googlen ja Uberin ja muiden tunnettujen brändien toimijoiden kanssa. Ja sitten tosiaan tämä asia itsessään nyt siellä olleet tilaisuuden tapahtumat. Mä oon nähnyt aika paljon asioita ja mä en jaksaa kenenkään kanssa jauhaa enää mistään pyramideista, en todellakaan. Kun semmosia ainoa paikka, mistä niitä löydät, niin menkää sinne Egyptiin. No yksi löytyy Roomasta. Siellä on 20-metrinen valkoinen pyramidi, kävin kattoo senkin asian tiimoilta loppukesästä. Se on Pyramides rautatieasemalla. Sieltä löytyy. Mä käyn tuossa läpi sen lyhyesti, että miten tämä meidän liiketoimintakonsepti menee. Mutta nyt teillä on vähän käsitystä siitä, että mitä on tapahtunut, missä me ollaan nyt ja mihin me ollaan menossa. Tajuatteko te nyt oikeasti, että kaikki, jotka on tässä huoneessa, kun te otatte tämän asian tosissaan, te olette kaikki vuodessa taloudellisesti riippumattomia. Ymmärrättekö te? Kuka ymmärtää? No ne, ketkä ei ymmärrä, niin pitääkö se lähteä meneen vai mitä te teette täällä? Kun ihan aidosti ja oikeasti. Suomelle ei mene kauhean lujaa tällä hetkellä, niin kuin varmaan kaikki tietää. Mutta tällä asialla ei ole Suomen kanssa siis mitään roolia. Kaikki nämä viranomaisasiat käytiin läpi, nämä jutut. Itse olin Tampereella 2 kertaa KRP:n kuultavana. Ensimmäisen kerran yhtiön lakiosaston johtajattaren kanssa. Saman tien kun Ruja kuuli, hän lennätti tämän naisen Irina Dilginskan Tampereelle mun kanssa. Käytti asiat poliisille. Tietysti mun piti vielä suomentaa ne kaikille poliisille, kun en ymmärrä englantiakaan, mitä se sanoo se. Irina, mut kuitenkin, niin se homma selvisi sitten. Poliisi antoi lausunnon, että joo, että laillista liiketoimintaa ei syytetä mistään, mutta jos haluatte, voitte tehdä rikosilmoituksen edelleen. Se on hienoa. Ja hei tiedä, ihan varmaksi he tiedä 2 tai 3 vuoden päästä, että on joku rikos jossain. Suomalainen poliisi. Tiedättekö, mitä verottaja teki? Mä pyysin verottajalta, keskusverolautakunnalta ennakkopäätöksen ratkaisun, miten tätä konseptia verotetaan. Niin mikä oli päätös? Päätös oli se, että en anna päätös. Se on suomalainen verotuskäytäntö. En anna päätöstä. Sen oli päätös, niin maksoi 180 €. No, nyt haetaan seuraavaa päätöstä. Ja voin kertoa, että tänään juuri olin yhteydessä Ilta-Sanomiin ja tullaan tekemään aika hauskaa juttua sitten. Jos tiedät Ilta-Sanomat, paikallislehti ilmestyy joka paikassa. Ilta-Sanomien kanssa sitten tästäkin aiheesta tulee varmaan ihan mielenkiintoista. Ilkka-lehden kanssa on haastattelu nyt torstaina, kun olen Seinäjoella. Ja tosiaan ensi viikolla on sitten Ylen 6:30 ohjelman vetoon liittyvä haastattelu, että onko OneCoinia olemassa puolen vuoden jälkeen, onko sillä joku arvo. Että älkää siitä murehtiko, asiat on enemmän kuin hyvin ja on menossa aivan huikeeseen suuntaan. Ja suomalaiset on edelleenkin kuitenkin etunenässä maailmanlaajuisesti. Ruotsissahan nyt sitten taas arpajaishallinto siellä tutkii samaa asiaa. Soittaisivat Suomeen ja kysyisivät. Seuraavaksi se menee Norjaan. Sen jälkeen Tanskakin tutkii sen saman asian. Sitten varmaan koko Eurooppa maan kerralla. Voi herra jestas tätä touhua ihan oikeasti. Silmät on auennut aika paljon, millaista tämä maailmanmeno on. Kaiken kaikkiaan. Mutta mennään itse liiketoimintaan. Ketä se muuten sattuu kiinnostaa, käsi ylös? No hyvä. Mites sulla siinä? Sä tuli ihan varma. Sä haluat kuitenkin kuulla, mitä tää liiketoiminta on. Vai kerronko mä lisää tarinoita? Oli mielenkiintoisia juttuja asiasta, kaikenlaisia. Kiinalainen hieronta on semmonen, että ei ole lapsille kerrottavaa, mutta joka tapauksessa sä oot vielä sen verran nuori, että mä jätän sen nyt kertomaan. Mä voin Kaitsu sulle kertoa sen joskus. Tää on sit tykännyt. Elikkä keitä me olemme? Tuli jo selväksi, että Ruja ingattava. Ruja omistaa leijonanosan 90% yhtiöstä. 10% jakaantuu 3 suuren verkostojen osalle sitten. Juha Parhiala, Per Karlsson ja Sebastian Greenwood. Ruja tekee kaikki päätökset. Konsepti ja visio. Mä kerron teille, mikä on se tapa, miten me tehdään. Se, mitä me tavoitellaan, niin tavoitteena on muuttaa ja rakentaa maailman suurin kryptovaluutta ja samalla maksutapa. Globaali maksutapa. Se on myöskin hyvä sisäistää, että tämä ei ole pelkkä valuutta, vaan tämä on maksutapa.
äärimmäisen merkityksellinen varsinkin kehittyville markkinoille. Afrikka, Aasia, Etelä-Amerikka. Siellä ei isolla tuo porukka ollenkaan edes pankkitiliä ja saa mitään kortteja. Kryptovaluutta mahdollistaa tämän ihan toisella tavalla. Meillä on tulossa myöskin SMS- eli tekstiviestipuoli tähän, että voit rahaa siirtää myöskin perinteisesti vanhaisesti tekstiviestit. Mutta se on niinku se iso kuva. Verkostopuolta, ne jotka haluaa voi rakentaa kansainvälisen jättiverkoston. Ja tehdä siitä hurjasti rahaa markkinoinnin kautta, laillisesti. Mutta se on teidän oma valinta. Mä siis on tehnyt sen jo, jatkan sitä. Ensi kuussa Afrikka, seuraavassa kuussa todennäköisesti Jenkkilä ja sitä seuraavassa kuussa uudestaan Aasia. Kesäksi kotiin, vähän aikaa istutaan saunan lauteella ja sitten lähdetään taas ihmettelemään seuraavaa. Jokainen voi itse päättää, maailma on avoin meille kaikille. Tavoitteena on nousta uudeksi bitcoiniksi. Me tarvitaan siihen 2 asiaa. A. Isompi verkosto. B. Enemmän kauppapaikkoja, missä voi käyttää valuuttaa. Me tehdään isompi verkosto ammattiverkostoijien toimesta. Ja kauppapaikkapuolella meillä on 3 steppiä. Meillä tulee olemaan sisäiset kauppapaikat verkostolla. Eli jos teillä on joku tuote tai palvelu, te voitte alkaa markkinoimaan sitä globaalisti kohta 1,5 miljoonan jengille ja ottaa OneCoinin maksutavaksi. Meillä aukeaa nyt jo 2.3. ensimmäiset kaupat, meille tulee ulkopuoliset kauppapaikat. Tarkoittaa sitä, että meille tulee oma kauppapaikka-alusta. Sieltä te voitte ostaa suoraan OneCoinilla mitä tahansa tuotetta ja palvelua. Sinne tulee noin 50 000 kauppapaikkaa nyt ihan ensimmäisten joukossa. Joku viitti häiritä mun luentoa. Se onkin Malesiasta, niin tietää. Eli on tulossa siis oma kauppapaikka-alusta. 50 000 kauppapaikkaa. Ja jatkossa te saatte itse halutessanne suositella sinne uusia kauppoja, kauppiaita, kauppoja. Ja sitä liikevaihdosta, mitä tämä kyseinen kauppa siellä tekee, niin saatte pienen sitten paljon. Tavoitteena firman on parissa vuodessa kasvattaa kauppapaikkamäärä 500 000. Ja sitten meillä on Mastercard. Se on jo nyt olemassa. Hyvin tuntui toimivan Aasiassakin, ei pelkästään täällä kotimaassa. Meidän OneCoin Mastercard. Se on vähän käytetty, mutta se on tämän näköinen. Ja tällä kortilla tänä päivänä sun pitää ensin A. joko rakentaa verkostoa, saada euromääräistä verkostopalkkioa tai B. myydä kolikoita ja siirtää eurot tälle kortille. Voit käyttää missä tahansa päin maailmaa 36 miljoonaa kauppapaikka Mastercardia. Ja tähän tulee konvertaatio varmaan jo tämän vuoden aikana, mikä tarkoittaa sitä, että voit suoraan omista OneCoineista käyttää tätä. Silloin se meinaa sitä, että menet ostoksille ja maksat 100 minkä tahansa tuotteen vaikka. Samalla hetkellä kun teet sen ostoksen, myyt 100 euron arvosta kolikoita takaisin yhtiölle, yhtiö myy ne omassa pörssissään eteenpäin, ottaa eurot, toimittaa kauppialle ja ottaa pienen sivulle. Toimii joka puolella maailmaa. Missä on Bitcoinin vastaava? On kaiken maailman Bitcoin-automaatit sun muut. Me ei tarvita sellaista. Me voidaan tällä tulouttaa ympäri maailmaa. Putin kieltää kryptovaluutan kokonaan esimerkiksi Venäjällä. No miten Bitcoin siellä meinaa sitten selviytyä? En tiedä, mutta OneCoin selviytyy oikein hyvin. Sä et omista OneCoinia Venäjällä, sä käytät Mastercardia ja sitä kautta ruplina OneCoinia Venäjällä. Nyt te ymmärrätte, miten hurjaa juttua tässä todellakin ollaan tekemässä. Me tarvitaan siis ne 2 asiaa. Isompi verkosto, joka tehdään ammattiverkostojen toimesta ja enemmän kauppapaikkoja. Siinä on ne 3 steppiä. Sisäiset kauppapaikat, ulkoiset kauppapaikat ja sitten Mastercard. No sitten on tämmöinen tarkistuslista. Asioita, joita jokaisen kannattaa kysyä itseltänsä, että onko järkeä vai ei. Ensin totta kai mikä on OneCoin. Ymmärretään mikä on kryptovaluutta. Miksi kryptovaluutta on täällä ja miksi se on pysyvästi. Miksi Kiina miettii valtiollista kryptovaluuttaa. Miksi samaa tekee Ecuador esimerkkinä. Minkä takia Saksan suuret pankit miettii sitä. Jopa Suomessa pankit on ilmoittanut. Jopa Erkki Liikanen, että tarvitsisi varmaan tehdä jotain. Miksi? Kuinka moni teistä käyttää Skypea, Messengeria, FaceTimea ja jotain muuta? Voitte soittaa ympäri maailmaa, lähettää viestejä maksutta, ilmaiseksi, eikö niin? Kryptovaluutalla sama juttu, rahaliikenteessä. Voitte lähettää rahaa nopeasti ja kuluttomasti ympäri maailmaa. Jos tämä on mahdollista, niin luuletteko, ettei se yleensä? Mitä luulet? Ja kenen varkaus hyvin tai lujaa on tasaista? Pankki. Nehän tekee kaikkensa estääkseen. Ei ne voi sille mitään. Netti pitäisi lopettaa. Ja toinen asia tietysti on toiset verkostoyritykset. Ne tekee kaikensa estääkseen OneCoinin, mutta ei ne voi sillekään mitään. Porukat muista verkostoista suorastaan nimetään nyt OneCoinin. Meillä on nyt jo siis top 11 maailman suurimmat verkostoyritykset ottaa huomioon ja ansaitsijat siellä. Top 11 porukassa 5 OneCoin. Mennään vuosi eteenpäin, niin koko top 50 on OneCoin. Olisi kiva olla siinä porukassa, mikä ei ole.
Katsotaan miten äijän käy. Rimpuillaan. Mutta joka tapauksessa. No sitten, rujasta mä kerroin jo. Ja sit onko se laillinen? No tässä kohtaa mä nyt vielä kerran palaan tähän, koska uudet on kuitenkin mennyt Googlettaan, tehnyt itselleen Google-esittelyn. Uskaltanut kuitenkin tulla tänne. Tää on tämmönen herätyskokous ja pyramidihuijareiden kokoontumisajoitettu. No, mennään nyt vielä kerran läpi se asia. Pyramidihuijaus on laiton rahankeräysjärjestelmä. Siinä on kaksi asiaa. A. Ei ole mitään tuotetta eikä palvelua, mitä myytäis. Sinä ostat siis ilman. Ja B. On sisäänpääsymaksu pääkallorahaan. Ja se raha pohjautuu pyramidihuijuun. Tämä on laiton pyramidihuijaus. Minä jos kysytte niitä kavereilta, niin alkaa vänkkää pyramidihuijausta, niin kysykää, että osaako niitä perustella, mikä on pyramidihuijaus. Te osaatte nyt. No sitten OneCoin. Mikä se on? Meidän tuote ei ole kolikko. Yhtiö myy talouskoulutusta. Talousopetusmateriaalia e-kirjan muodossa ja videomateriaalin muodossa. Se on sijoituksista yleensä, se on taloudesta yleensä. Siellä on kullasta puhuttu, siellä on puhuttu osakkeista, siellä on puhuttu kryptovaluutasta ja niin päin pois. Te ostatte koulutusta. Aivan sama kuin menette vaikka kirjakauppaan, ostatte koulukirjoja. Se on se teidän tuote, mistä te maksatte. Ja kaupan päälle maksutta. Maksutta, se ei ole sama asia kuin ilmainen. Suomessa ei käyttää markkinointiterminä sanaa ilmainen. Mutta maksuton kyllä. Saatte maksutta maksuttomat optiot, nimeltään tokenit, kryptovaluutta OneCoin. Ja halutessa ne käytätte ne option ja ne tokenit ja saatte niitä kolikoita. No minkä takia näin? No hyvin yksinkertainen syy. Ensinnäkin lainsäädännöllinen seikka. Jos minä myyn teille kolikon tai kolikoita, mä tarvitsen 3 asiaa lain mukaan. Sijoitusneuvonnan pätevyyden, rahoitusmarkkinaesitteen, jonka on finanssivalvonta hyväksynyt, ja finanssivalvonnan toimivuuden. Jos minä myyn kolikoita, joka on rahoitusinstrumentti. Jos minä myyn koulutusta, niin mä en tarvi mitään näistä. Se on täysin vapaata myytä. Aasiassa tarvitaan lisenssi koulutuksen myyntiin, ei Euroopassa. Ja yhtiö voi antaa maksuttoman ohjelman. Ja nyt jos te mietitte isoa kuvaa, mitä me ollaan tekemässä? Maailman suurinta valuuttaa, me tarvitaan siihen maailman suurin verkosto. Bitcoin on siis noin 10 miljoonan ihmisen verkosto, mikä on luotu nörttien toimesta, suusta suuhun periaatteella, ajatuksella, että kannattaa ostaa Bitcoin, että sen arvo ehkä nousee tulevaisuudessa. Eikö niin? Mitä OneCoin tekee? OneCoin rakentaa koulutuksen myynnin kautta isomman verkoston. Maksaa huimat suosittelupalkkiot koulutuksen myynnistä. Maksimissaan 52,7% viikoittain sisään tulleesta rahasta niille markkinoille, jotka tekee sen työn, eli rakentaa sen verkon. Ja sen lisäksi totta kai valuutan arvonnousu on porkkana. Jos et sä halua tehdä mitään sen asian eteen, että tehdä markkinoille, ei tarvitse. Pidä huolta, että sulla on kolikko. Että jälleen tulee teille ymmärrys siitä, minkä takia näin toimitaan. Maailmassa on toista tuhatta kryptovaluuttaa Bitcoinin ohella, jotka toimii avoimella lähdekoodilla, kuten Bitcoin. Se tarkoittaa, että kuka tahansa voi lähteä louhimaan, ostaa tietokoneen, hankkia ohjelmiston, laittaa tietokoneen laskemaan sitä kaavaa ja yrittää löytää oikeita ratkaisuja, eli kolikoita. Ja se tarvii vieläpä, kun sun kone löytää yhden kolikon, niin se tarvii 6 muuta konetta laskemaan saman kaavan läpi maailmalta. Ja vasta 7 konetta on laskenut ja hyväksytään kansallinen kolikko kirjanpitoon aikana kryptovaluutta. Se on siis avoimen lähdekoodin periaate. Kukaan ei luota kenenkään vaan siihen laskentaan. Mutta kerran mikään muu ei ole pystynyt haastamaan Bitcoinia siinä tärkeimmässä, eli verkostoefektin rakentamisessa, niin se on tehtävä jotenkin toisin. Ja Ruja on keksinyt siihen aikamoisen kuningatar ajatuksen, yhdistämällä verkostomarkkinoinnin ja huikeat palkkiot koulutuksen myynnistä täysin laillisena ympäri maailmaa. Tulos on tämä, että meillä on nyt jo 1,5 vuodessa kohta 1,5 miljoonaa ihmistä verkostossa. Ja vauhtihan tietysti vaan kertaantuu ja kertaan. Että te ymmärrätte, minkä takia toimitaan jollakin tavalla ja täysin laillisesti. Hän on kaksinkertainen lakitieteen tohtori. Hän varmaan tietää, mikä on laillista ja mikä ei. Mä olin KRP-juttusilla, joko A, mä puhuin faktaa ja ne ymmärsivät, tai B, mä puhuin niin hyvin, että ne ei ymmärtänyt, mutta ne hyväksyivät, että tämä on laillista. Te voitte miettiä, kumpi se oli sitten. Ja jälleen tullaan sitten siihen lähdekoodin vapauttamiseen. Se vapautetaan sitten, kun me ollaan isompi ja vahvempi kuin Bitcoin. Kun 80% maksimissaan on valuuttaa synnytetty. Me vapautetaan se koodi. Sen jälkeen me ollaan aivan samanlainen kryptovaluutta kuin muut, mutta meillä on se verkosto jo olemassa.
Ja nyt ei pääse mukaan verkostoon millään muulla tavalla kuin hankkimalla koulutusta, saamalla optiot ja niillä optioilla niitä koulutusta. Onko teillä nyt ymmärrys siitä, minkä takia toimitaan tietysti? Myöskin uudet, jotka kuulee ekaa kertaa. Ei tarvi niitä Google-esittelyjä käydä, kannattaa perehtyä faktoihin. Tämä on niin hurja juttu tämä konsepti. Kun mä sanoin, te muutatte elämänne totaalisesti, taloudellisesti ainakin ajatellen vuoden aikajänteellä. Jos te vähänkään nyt kuuntelette, mitä hän puhuu. Ja teette sitä työtä, mitä se vaatii, jos te haluatte maksimoida sen hyödyn. Täysin laillinen. Myydään koulutusta, saadaan maksuttomat optiot ja liittyminen on ilmaista. Meillä on 30 € rekisteröintikulu. Siitä ei yhtiö maksa mitään palkkiota kenellekään. Sitäkin vastaan saa varustumiseen liittyvän e-kirjallinen. Ei ole mitään tekemistä minkään pyramidihuijausten tai muiden pelien kanssa. Täysin laillinen konsepti joka suhteessa. Onko se todellinen? Ihan yhtä todellinen kuin meillä on Bitcoin. Ei ole fyysinen kolikko, mutta aivan vastaava kryptokolikko kyllä, kuten Bitcoin. Ja miettikää sitä tilannetta, että meidän pörssi avataan ulkopuolelle. Voi olla, että jo tänä vuonna. Eli pörssistä pääset ostamaan kolikoita aika pian ulkopuolelta järjestelmää. Mutta uusia kolikoita et saa millään muulla konstilla kuin sillä, että hankit koulutuksen optiot, niillä optioilla uusia kolikoita. Ja kun meillä on rajattu kappalemäärä, mikä tulee syntyä, 2,1 miljardia originaalia aitoa OneCoin-kolikkoa, jakautuen per kolikko 8 desimaalilla pienempiin osiin, niin kannattaisiko niitä kolikoita ostaa tai omistaa? Mitä luulet? Olisiko niinku idea? Ja se ei tule Turun talousalueelta se arvo, niin yhtään väheksymättä Turun talousalueelta. Salosta tulee kyllä. Se on nyt 5,25 € se arvo tällä hetkellä. Ja parin vuoden aikajänteellä me mennään yli 100 € kappaleen. Väistämättä. Omistaja on itse sanonut, että hän ei voi sitä estää. Ja mitä sitten sen jälkeen tapahtuu, on enemmän kuin mielenkiintoista. Et sen takia kannattaisi niin oikeasti sitten olla aika monta kolikkoa takataskussa. Mulla on itsellä se tilanne, kun mä oon tässä kuitenkin jotakin yrittänyt touhuta matkan varrella, niin mulla on sen verran kolikoita, että mun ei tarvitse täällä olla höpöttää yhtään mitään, jos mä en halua. Ei todellakaan. Jos mä haluan, tää on mukavaa hommaa. Ennen kaikkein parhaiten ne vänkkää. Pohjanmaan junassa niitä varsinkin löytyy. En lähde. Meidän pellolle ei ikänä tämmönet ryptot tulee. Ja niin päin pois. Mutta kyllä ne vaan tulee. Ei auta mikään. No sitten kuinka tee rahaa? 2 vaihtoehtoa. Toinen on se passiivinen. Älä vaan tee mitään. Älä vaan sano kellekään mitään, mutta osta koulutus, saa optiot ja niillä kolikot. Ja sit ihmettele. Pidä peukkuja mun kaltaisille kavereille, jotka kiertää ympäri maailmaa, kasvattaa verkostoa. Mitä tapahtuu? Ne nostaa sun kolikon arvoa. Kysyntä kasvaa. Joku kappalemäärä on rajattu. Ei tarvitse tehdä mitään, eikö se ole kiva homma? Ei yhtään mitään. Ei naapurille sano halaistoissa, ei sukulaisille varsin. Ei missään tapauksessa. Mut silti sä teet rahaa itselle sydämellä. No sitten on se toinen puoli. Kuinka moni teistä nettoo tällä hetkellä 70 000 € viikossa tai enemmän? Ei kauheasti käsiä. 35 000 tai enemmän. No mä nostan käden, mutta säkin nostat siellä kättä, joo, hyvä. Eli miettikää nyt ihan oikeesti. Suomalaisen vuosiansio on sen 35 000 €. Vuosiansio! Ja Suomi on kuitenkin maailman mittakaavassa aika hyvin ansaitseva maa. Meidän järjestelmä mahdollistaa 70 000 € viikossa per yksi positio. Jos se riitä, niin rakenna monta. Niin kuin vaikka Juha Parhiala on tehnyt. Niin kannattaako sen eteen tehdä jotain? Mitä olette mieltä? Täällä Turussa, tämähän on niin kuin maailman vaikein paikka tää Turku, mutta niin miettikää nyt ihan oikein. Kuinka moni menee aamusta iltaan töihin oravan pyörässä ja saa sitten nettona palkkaa käteen 2-3 tonnia kuussa? Niin aika moni voi nostaa käden ylös, tai jopa vähemmän. Minkä ihmeen takia te teette silleen, kun meillä on konsepti, jossa voitte tehdä 35 000 € viikossa aika nopsasti, jos te teette, tai 70 000 tai enemmän. Se on fakta aika fiktiota. Mihin teidän kannattaisi keskittyä? Tämä on se kysymys, mitä mä oon itseltänikin alusta lähtien. Ja mä oon keskittynyt johonkin muuhun kuin siihen, mihin perinteisesti meidät oli asemoitu täällä tasapäistetty, vaan ajattelemaan asiat jotenkin. Ja se arvon nousu ja myöskin se raha, se tulee kansainvälisestä liiketoiminnasta. Koulutuksen myynnistä ympäri maailmaa.
Se on ihan kiva, jos tulee 35 tonnia esimerkiksi viikossa taskuun. Voin kertoa, että se ihan hymyilyttää. Ei se ole ollenkaan paha. Mutta silloin kun aloitin, niin ei ollut mitään. Mutta jos mä pystyn siihen, niin miksi ette te pysty siihen? Miettikää sitä alkuvaihetta silloin, kun mä lähdin liikkeelle. Mitä silloin oli? Ei yhtään mitään. Rujan sana, että jotakin optioita saatte ja louhinta alkaa joskus ensi vuonna. Miettikää niin ihan aidosti. Mitä meillä on nyt? Meillä on Mastercardit, meillä oli 500 miljoonaa kolikkoa louhittuna, meillä on pörssi, rahaliikenne pelaa, ensimmäiset kauppapaikat, lisää tulee nyt. Mikä on ongelma? Edelleen suomalaiset on niin tikku siinä. Ettei vahingossakaan vaan menestys eikä tarvitse tehdä. Aina löydetään joku syy, ettei vaan tehdä mitään. Oletteko se huomannut? Tosi te ette kuulu siihen porukkaan, koska te olette täällä tänään. Mutta te varmaan tiedätte näitä ihmisiä. Aina haetaan se joku syy. On sitten se, että esimerkiksi nyt muutettiin Jyväskylän tilaisuus maksuttomassa, oli kauhean ongelma maksaa 8 € tilaisuus. Se oli ihan hirveän kallis. Mä en tiedä mitä tää maksoi, oliko tää enemmän kuin 8 € vai 2 €, mitä tää oli tää? Se jokainen ja sen maksaa. Niin, mutta jos me ajatellaan sitä, niin jos keskitytäänkin 8 €, niin tuleeko sulla joskus 35 000 € viikossa? Tulee, mitä luulet, tulee? No ei varmana tule, voi kertoa se. Tai jos sä keskityt vaan kaivamaan negatiivisia asioita elämässä, niin yleensä se negatiivokierre on valmis. Mutta niin kuin mä kerron, mä oon elävä esimerkki siitä, että nämä asiat tapahtuu, jos sä oot valmis tekemään sen asian. Mä päätin, että mä lähden Aasiaan. Mä lähden katsomaan, mitä mä saan aikaiseksi. 3 kuukautta siellä, 10 maata. Hirveän monta kokemusta rikkaampana. Pikavenet tuli kylkeen, äijä jatkaa porskutta, ei mitään hätää. Sormet meni melkein tästä poikki, kun hyppäsin lianilla. Semmoisella köysilianilla 6 metristä tuonne viidakkojohkeen ja siinä oli sitä solmuja ja se itse oli tälleen sen jälkeen 2 viikkoa. Ei se mitään haittaa, infoja vaan ja eteenpäin. Nyt mulla on kanavat auki Intia, Kiina, Indonesia ja muut maat. Mutta se pitää tehdä itse. Se pitää itse ottaa ja tehdä, eikä olla tekevinään. Ja sit pitää myöskin raivata se tila, jos te haluatte isoja asioita, te teette sen itse. Ja te raivaatte sen tilan, te otatte sen ajan, te teette ratkaisuja. Mä joudun jättää lapseni hetkeksi aikaa, mutta kun mä näen sen niin päin, että mä teen tämän asian nyt, niin mun lasten tulevaisuus on turvattu. Jokainen tekee omat ratkaisut. Mutta se on mahdollista tässä ja nyt. Ei ensi viikolla, ensi vuonna tai joskus. Sitku. Se on nyt. Te päätätte, mitä te teette. Tässä on teillä semmoinen työkalu, että ei ikinä ennen ole. Ei se 70 tonnia. Mulla on tyköpaketti, muista 35 tonnia maksimi. 35 tonnia on maksimi koulutuksen myyntiorganisaatiosta, mutta sä voit siihen päälle rakentaa myöskin tämän kasinopuolen. Meillähän on olemassa tämä kasinotuote, CoinVegas. CoinVegas-paketit tulee ihan samaan verkostoon näkyviin ja hinnat on samanlaiset paketeilla. Jos sulla on molemmat päällekkäin ja sulla on riittävät volyymit, niin sä voit tehdä 35-35. Se tulee siitä. Ja sitten tietysti voit tehdä niin monta positiota kuin haluat. Ja hyvin yksinkertainen logiikka. 1 € koulutuksen myynnistä on 1 palkkiopiste sitten siellä verkostopuolella. No Rujamaa ei mene sen enempää tässä. Hänestä on jo puhuttu. Hänellä on asiat kunnossa. Hän ei tee tätä pelkästään rahan takia, vaan hän tekee tätä sen takia, että hän haluaa tehdä taloushistoriaa ja myöskin muuttaa maailman vallitsevaa rahajärjestystä. Hyvin vaatimaton. Hän haluaa tehdä maailman suurimman pankin ja maksujärjestelmän. Tämä Napoleon kohta. Mutta se ei haittaa meitä. Muutama sana yhtiörakenteesta. Yksityinen osakeyhtiö ei anna tulos- ja tasetietoja julki, kun on yksityinen osakeyhtiö. Niitä on ihan turha jankata multakin, jotkut soittaa ja kyselee. Missä ne on? En osta koulusta, en laita rahakin, mä oon nähnyt nää viimeiseltä 3 vuodelta, niitä olen olemassa. Antakaa näiden ihmisten olla, ne saa ihan omia paperitaan pyörittää loppuelämässä, jos haluaa. Tämä on yksityinen firma, Gibraltarilla ei anna mitään tietoa meistä yhtään mihinkään, eikä myöskään yhtiön tuloksesta ja taseesta, jolle erikseen sitten haluaa jotain informaatiota jakaa. Miksi se on Gibraltarilla? Syy on ihan puhtaasti verotekniikkaa. Me myydään koulutusta. Suomessa myy koulutus, siinä on arvonlisävero päällä 24%. Nyt kun sä ostat kansainvälistä koulutusta, yhtiö maksaa veronsa sinne. Täällä on alvivapaita. Pääkonttori on siellä Bulgariassa. Tää on vanhaa tietoa tässä. Nyt se on siis jo yli 100 henkeä töissä. Ne muuttivat isompiin tiloihin nyt vuodenvaihteessa. Mä oon 3 kertaa itse käynyt siellä ja 4. kertaa olisi tarkoitus mennä katselemaan tässä. Kun kerkiäsi joskus sinne asti, kun on vähän kauempana, mutta joka tapauksessa, kuinka moni haluaisi käydä pääkonttorilla käsi ylös, niin meillä on mahdollisuus tehdä sinne pienimuotoisia reissuja. Me on tehty suomalaisten ensimmäisellä porukalla sinne, mutta se ei ole mikään matkailunähtävyys, että
Siinä ei voi niinku lappaa porukkaa 100 ääri vaan katsomaan toimistoa. Se ei toimi silleen. Mutta joka tapauksessa niin mahdollisuus varmasti jatkossa sielläkin käydä. Serverikeskukset on Bulgariassa ja Hongkongissa. Laskentaa tehdään, se tehdään siis yksityisenä. Ja kun aika on kypsä, niin vapautetaan lähdekoodin, sen jälkeen tämä hajautuu ympäri maailmaa. Lyödään ilmeisesti töpseli seinään ja avataan tämä meidän kolikkokirjanpito kaikkialla. Ja me myydään koulutusta ja koulutuksen kaupan päälle tulee maksuttomat optiot, joilla pääsee kiinni kolikoon. Kaikki on laillista. Tuossa on tuo laillisuuslausunto liittyen tähän lähdekoodiin. Se on ulkopuolinen auditoija Martin Breidenbach, müncheniläinen saksalainen lakimies, joka on tehnyt tämän. Ja tutkinut lähdekoodin, että se on aidon kryptovaluutan lähdekoodi. Siinä on muutama kuva sieltä pääkonttorilta, mutta se on tosiaan nyt muuttunut. Ja tuossa on sitten One Academy, se on se brändi, jonka alla koulutusta myydään. Ja te ostatte koulutusta, piste. Kukaan ei sijoita yhtään mihinkään yhtään mitään OneCoin. Tämä ei ole sijoitustoimintaa. Se on laitonta. Te ostatte koulutusta. Koulutatte itseänne ja saatte ne maksuttomat optiot. Ja halutessanne käytätte ne louhintaan ja saatte sieltä sitten näitä kolikoita. 2 asiaa, mitä te ette saa tehdä. Te ette kellekään puhu sijoittamisesta yhtään mitään, kun me ei tehdä sijoitustoimintaa. Te myytte ja ostatte koulutusta. Ja te ette lupaa mitään tuottoja yhtään kenellekään. Se on laitonta. On mahdollista, että tälle syntyy huikea arvonnousu, mutta mitään ei luvata. Onko ymmärretty? Onko turkulainen ymmärtänyt? On. Hyvä. Ne asiat pitää olla kirkkaana ymmärryksessä. Veppe sai tarpeekseen. No niin, nähdään Seinäjoella. Ja koulutuspaketit sisältää sitten siis nämä maksuttomat tokenit. Siinä näkyy nämä itse koulutuspaketit, mitkä niiden hinnat on. Lähtee 100:sta, menee 12 500. On mahdollisuus vielä 29. tätä kuuta saakka hankkia 18 800 maksama festivalpaketti ja myöskin jatkossakin edelleenkin 100 000 euron Elite Trader-paketti, jos haluaa. Se pitää erikseen firmalta tilata. On tämä 30 euron kertaluonteinen rekisteröintimaksu, eli minimissään 130 euroa. Ja tuolla 100:lla tulee 100 palkkiopistettä järjestelmään sinusta ylöspäin siihen organisaatioon. 1 euro on 1 palkkiopiste, BV Bonus Value. Ja tokeneita, eli louhintaoptioita tulee noin määrä. 100:een 1000 kappaletta ja esimerkiksi 5000 60 000, 10 000 ekstraa. Premiumiin 150 000. Eli niin kuin näette, niin siinä on selvästi sitten etua, mitä enemmän maksaa. Festivaali tulee 250 000 ja se maksaa 18 800. Noi tokenit splittaantuu järjestelmässä 8-12 viikon välein. Nyt se on tiivistynyt siihen noin 8 viikkoon, splittäjä on nopeammin. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että jos sä odotat, niin sä saat tuplattua noi optios ja sitten saat tietysti enemmän kolikoita. Näissä ensimmäisissä paketeissa aina tuohon Tykoniin 5 tonniin saakka sun pitää odottaa ne fyysisesti ne splitit. Ja 4 ensimmäistä pakettia, niissä on 1 splitti. Ja Tykonissa, Premiumissa, siinä festivaalissa ja Elitessä on 2 splittiä. Mutta Premiumissa, tässä 12,5 tonnisessa ja siinä festivaalissa, niissä on automaattilouhintamahdollisuus. Ja voitte laittaa saman tien louhintaan halutessanne ne tokenit ja silti saatte aikana splitit kun näissä muissa halvemmissa paketeissa pitää odottaa. Sitten meillä on tämä One Card, tämä Mastercard, mutta toikin nyt muuttui vuodenvaihteesta niin, että nyt se, tai 15. päivä tammikuuta eteenpäin, että nyt se maksaa 100 euroa se kortti, se, ihan mille paketille tahansa. Se ei ole ilman, että se kortti enää. Se oli alkuvaiheessa. Aika moni suomalainen sitten haluaa maksaa sen 100, kun ei toimittanut ajoissa näitä KYC-dokumentteja firmalle. Sun passin kopio, sähkölaskun kopio tai tiliotteen kopio. Meidän valuuttaa ei voi käyttää laittomiin tarkoituksiin, kuten bitcoinia ja muita avoimen lähdekoodin valuuttoja. Miten toi maksetaan? Paras on maksaa suoraan tuonne Saksaan, tuohon saksalaiseen pankkiin, tuonne IMS GmbH:lle. Yhtiöllä on useita tämmöisiä välittäjäyrityksiä, on mennään sen verran isoa rahaliikennettä. Se on ihan normaali tilisiirto. Laitatte vaan viestikenttään sitten paketin nimen englanniksi ja sitten teidän oman käyttäjätunnuksen. Muutenhan ne ei osaa sitä siellä järjestelmässä kohdentaa. Jokainen kirjautuu järjestelmään ilmaiseksi.
Jokaiselle tulee tämmöinen oma sähkölompakko nimeltään OnePay maksutta järjestelmästä ja OnePayn kautta OnePayhin voi siirtää rahaa omalta pankkitililtä tai luottokortilla ja OnePayn kautta voi maksaa itsellensä järjestelmässä position ostamalla lahjakoodin ja käyttämällä lahjakoodin omassa pankissa. Mutta teidän sponsorilla pitäisi olla riittävä tietotaito siitä, jos ei ole, niin sitten kysy ylälinjasta. Tuo lahjakoodi tarkoittaa sitä, että jos myytte kolikoita, teette verkostoa, saatte euroja teidän käteistilille, niin siltä tililtä voitte tehdä tämmöisen koodin, ostatte sen yhtiöltä. Se on kirjanumeroyhdistelmä ja sen voi lähettää eteenpäin. Jos me lähetän ne sulle tänne omalle sivulle ja käytät sen siellä, se raha on siinä koodissa. Silloin sä maksat suoraan minulle. Tämä on lahjakoodi. Ja kuitin saa pyydettäessä 5 päivän sisällä ja myöskin yritykset voi lähteä asiakkaaksi corporate clientina. No tuohon laillisuuteen ei sen enempää mennä, mutta kryptovaluutta on täysin laillinen globaalisti. Niin kuin kerroin, Venäjällä sitä ollaan suitsimassa, mutta se ei koske meitä itse asiassa. Isot sijoittajat, Bill Gates, Richard Branson, Winklevosin kaksoset, jotka oli muassa Facebookin takana, niin ovat laittaneet hurjia summia rahaa kiinni kryptovaluuttaan. Niin kuin puhuin, Kiinan keskuspankki on suunnittelemassa omaansa. Isot pankit maailmalla, Bank of America esimerkiksi, Citibank ja niin päin pois, ovat kehittämässä omia kryptovaluuttoja. Heillä on vaan se ongelma siinä, että se kryptovaluuttaverkosto, mikä heille syntyy, on kuollut verkosto. Ne on pankin olemassa olevat asiakkaat, joiden valuutta voidaan vaihtaa kryptovaluutat, mutta se ei kasva mihinkään. Perinteisin markkinaponnistuksen pitäisi saada lisää asiakkaita. Meillä on taas dynaamisesti kasvava verkosto huimilla palkkioilla. Että te ymmärrätte myöskin sen eron, mikä on tässä. Kysyntä ja tarjonta määrää puhtaasti arvon. Meillähän se on keinotekosta niin kauan, kunnes lähdekoodi vapautetaan, mutta siihen mennessä me on rakennettu niin vankka käytettävyys tälle valuutalle, että se kurssi ei itse asiassa lähde alas, vaan se lähtee ylöspäin. Meillä on rajattu kappale. Mikä se kryptovaluutta on? Se on siis digitaalinen valuutta ja kryptografia, vaikea matematiikka ja algoritmit on takana näihin kahteen asiaan, turvallisuuteen ja väärentämiseen. Feikkiraha ei ole mahdollista kryptovaluutassa. Ja myöskin, jos mulla on euron kolikko tässä, joku varastaa sen multa, mä en sitä ikinä takaisin. Jos mulla on OneCoin tässä, joku vie sen mun tililtä, hakkeroi, sitä ei saa järjestelmästä pois. Yhtiö voi mennä, jäljittää sen ja toimittaa takaisin tilille. Tämä on huomattava etu, mikä koskee kryptovaluuttoja. Ei ole sidoksissa mihinkään keskuspankkiin tai valtioon. Meidän tapauksessa on sidoksissa tietysti OneCoin-yhtiöön. Ja sitten onkin mielenkiintoista nähdä, kun se lähdekoodi vapautuu, millä tavalla yhtiö hallinnoi edelleenkin sitä valuuttaa. Jollakin tapaa se hallinnointi siinä säilyy. Bitcoin on se ensimmäinen. Varmaankaan kovin moni täälläkään ei ostanut Bitcoinia 2009 tai 2010, milloin se on ollut halpa, $10 vielä 2010 alkuvuonna. Ja korkeimmillaan käynyt vuonna 2014 alkuvuonna, niin yksittäiskolikkoina on $1,500. Satanen kiinni Bitcoinin 2010-2014 tuli ollut 30. Ei tullut tehtyä. Niin. Olisiko kannattanut? Mitä tapahtuu OneCoinille? Miettikää tämmöistä asiaa. Bitcoinin arvo on korkeimmillaan 15 000 kertaistunut. Valuutta, jota ei voi oikeasti käyttää missään. Maailmassa on noin 200 000 kauppapaikkaa korkeintaan Bitcoin. Turussa missä? Kemion saarella on ruokakauppa. Siellähän voi Bitcoina vissiin maksaa, vai voiko enää? Ilmeisesti voi. Siellä on ainakin 4 tai 5 muutakin kauppaa. Missä Turussa? Joku Bitcoin-automaatti on jossain Turun keskustassa, mikä toimii silloin, kun sattuu toimimaan. Miettikää tätä tilannetta. Mitä tapahtuu kryptovaluutalle, jota voidaan käyttää joka puolella, kiitos Mastercardin, globaalisti? Mitä luulette, mitä sen arvolle tapahtuu verrattuna tähän, kun tämä on fakta, mitä on käynyt? Tälläkin hetkellä vielä kuitenkin 4-5 000 kertainen arvo tuohon 10 sentin lähtöarvoon Bitcoinilla. Ja miten me se Bitcoin lyödään? No sillä, että me rakennetaan suurempi valuutta ja käytettävämpi valuutta. Se on niin kuin virtuaalinen kulta. Itse asiassa USAssa tehtiin päätös tuossa viime vuoden loppupuolella, että tätä käsitellään hyödykkeenä kryptovaluuttaa USAssa. Eli käytännössä tarkoittaa, että se on virtuaalista kultaa. Hyödyke. Euroopan unioni taas päätti, että kryptovaluutta on valuutta, siihen ei tule arvonlisäveroa, jolloin kaupankäynti siirtyi, koska hyödykekaupassa on suuremmat kulut, niin se siirtyi tänne Eurooppaan suurelta osin Bitcoinin ja muidenkin näiden avoimen lähdekoodin kryptovaluuttojen osalta. Bitcoin on näyttänyt, mikä on aidosti mahdollista.
Ihan sama mitä joku Suomen KRP selittää, että ei ole mahdollisia asiantuntijoiden mukaan. Mitähän asiantuntijoita nämä on? Ja tämä on fakta, mitä on käynyt Bitcoinilla. Onko se silloin mahdollista? Herra. Jos arvo on 15 000 kertaa, niin se on fakta, niin onko se mahdollista? No niin minkä takia Suomen KRP sanoo, että ei ole mahdollista? Onkohan siellä ihan nyt asiantuntijoita niin paikalla? Niin, tietysti. Miettikää nyt oikeasti. Minkä takia? No sen takia, ettei vaan ihmiset innostuisi tämmöiseen uuteen asiaan, kun he ei tiedä miten sitä hallinnoidaan, kun se on globaali netin kautta toimiva juttu. He ei pääse mitenkään osallistumaan. Täytyyhän se silloin olla mahdotonta, eikö niin? Mutta kun tää nyt vaan on fakta. Ja nyt me tiedetään mitä on OneCoinille tapahtunut. 10-kertaista mun arvo lähtöarvosta 50 senttiä 10 kuukaudessa. Nyt ollaan jo 5,25 €. Mä olen sitä kysynyt, että jos sitä rahkoa on noin paljon, niin eikö semmoista käytännöllistä toimistoa voisi laittaa pystyyn sellaisia haluaisi ostaa ja suuri osa ei näistä niitä tietokonehommista. Niin Suomessa. Niin. Sehän on meidän asia täällä suomalaisen porukan sitten, että halutaanko me täällä koulutuskeskus laittaa pystyyn. Meillähän olisi ollut mahdollisuus firman puolesta jopa saada siihen tukea, rahallista tukea sillä alkuvaiheessa. Kiitos näiden hölmöjen täällä. Satukirjailijat ja viranomaiset ja höpöhöpö media. Niin Ruja vetäytyi siitä. Ja itse henkilökohtaisesti mä en aio kuitenkaan hirveästi niin käyttää energiaa Suomeen, anteeksi nyt vaan. Mutta ymmärrätte ehkä minkä takia. Mutta jos täällä, niin kuin Kaitsua täytyy hän tämmöinen aplodit Kaitsulle tässä kohtaa, että on niin järjestänyt näin hyvä Salmisen Kaimi tämän tilan ja tämän tilaisuuden, niin se on meidän aktiivi-ihmisistä kiinni. Ei voida siinäkin sama juttu, että sä jää sitten odottamaan sitä asiaa. Sitten sä alat toimimaan sen asian. Milloin me kerätään tiimi kasaan ja aletaan toimia sen asian edistämään. Jos se halutaan oikeasti tehdä, tämmöinen mikä oikeasti ajatuksena erittäin hyvä. Mutta resurssit pitää sitten olla sen mukaan, eli silloin se pitää tehdä tiimityöllä, jos te haluatte. Ei voida mennä niin, että heitetään pallo jollekin ja sitten vetäydytään vastuusta, niin kuin aika monta kertaa Suomessa tapahtuu. Samahan on tässä bisneksessä. Jos halutaan tehdä, joku on riittävästi halukkaita, ne tehdään. Se on siis mahdollista, sitä ei ole mitenkään kielletty eikä se on mahdotonta. Mutta se on sitten tämmöinen jäsenten ylläpitämä koulutuskeskus. Voisi olla Turussa, voisi olla Tampereella, voisi olla Helsingissä. Aivan hyvin. Meillä on kaksi asiaa. Meillä on parempi teknologinen konsepti kuin Bitcoinilla. Se tarkoittaa sitä, että me voidaan luoda tämä valuutta nopeasti. 80% luodaan muutamassa vuodessa. Sen jälkeen se vapautetaan ja verkosto jatkaa toisella kryptovaluutalla nimeltään Aurum kultakolikko, Goldcoin. Yhden Aurum-kolikon takana on itse asiassa 10 milligrammaa reaalikultaa, joka on säilytettynä Dubaissa holvissa ja 0,01 OneCoinia. Yhden kultakolikon takana. Ne siis, jotka nyt rakentaa OneCoinin verkoston, tulevat saamaan tupla tai tripla hyödyn sillä kultakolikolla. Se verkosto ei huku mihinkään, sitä ei hävitetä. Muutenhan se loppuisi siinä vaiheessa, kun lähdekoodi avataan, koska silloin ei olisi enää mahdollisuutta myydä koulutusta eikä rakentaa tätä valuuttaa. Et kannattaa edelleenkin tehdä sitä markkinointityötä ja nimenomaan tässä vaiheessa. Nyt! Ei ensi viikolla tai kuukauden päästä tai ensi vuonna, vaan nyt, jos te haluatte oikeasti muuttaa tilanteenne ja nopeasti. Eli meillä on ne kaksi asiaa. Teknologinen konsepti parempi ja sitten meillä on tämä markkinointistrategia ammattiverkostoja. OneCoin seurailee totta kai Bitcoinia, Litecoinia, näitä suurimpia kryptovaluuttoja, joista Bitcoin on ylivoimainen. Mutta meillä on se erinomainen teknologia, meillä on tämä innovatiivinen lähestymistapa markkinoille, eli suosittelumarkkinointi, ja meillä on käytettävyys ihan toisella tasolla tämän Mastercardin myötä, näiden kauppapaikkojen myötä, mitä mä teille kerroin. Verkoston sisällä ja verkoston ulkopuolella. Ja tää louhitaan, se syntyprosessi on siis louhinta, ihan niin kuin kultaa louhitaan. Kaivoksesta meillä on sama juttu. Alkuvaiheessa löytyy helposti ja aina vaan vaikeampaa, kun mennään eteenpäin. Esimerkkinä mä heitän teille kaikille palapeli, missä on 10 palaa. Se on helppo koota, lasten palapeli. Saatte valmiiksi, sen jälkeen heti 20 palaa, sitten 40 palaa, 80 myöhemmin. Aina vaan vaikeampi palapeli ratkaistavaksi. Vie enemmän resursseja aikaa ja vaaditaan vielä hostettumia. Samalla tavalla, kun tämä laskenta etenee, se on aina vaan vaikeampaa ja vaikeampaa. Ja me maksamme yhtiölle enemmän ja enemmän tokeneita, eli optioita, noin kuukauden välein. Mennään aikaa eteenpäin. Pakettien hinnat on täsmälleen samat koko ajan, koulutuspakettien, ja niillä saadaan sama määrä tokeneita, mutta kolikoita tulee aina vaan vähemmän. Mutta tietysti kolikon kappaleen arvo on korkeampi ja korkeampi. Kaikki se 80% maksimissaan ne louhitaan meille. Muistakaa,
Yhtiö luo valuutan, mutta kolikot tulee meille. Ruja luo sen ympärille ekosysteemin. Aina kun me käytetään sitä kolikkoa siellä johonkin, niin hän saa pienen siivin. Se on pankkitoiminta. Siinä on taas hyvä vastaus niille, jotka jaksaa jauhaa jotain, että hän vetää töpselin teille. Sillä on tyhmä nainen, jos vetää töpselin teille. Miettikääs nyt, kun mennään aikaa eteenpäin. Valuutta on vapaa. Kaikesta vaihdannasta hän ottaa pienen siivin. Jälleen kerran pitää ymmärtää iso kuva, mitä ollaan tekemässä. Me tehdään pooleissa yhteistyössä. Ostetaan koulutusta, saadaan ne tokenit, niillä otetaan osaa siihen pooliin, saadaan oma siivin siellä. Kulut on alhaalla. Ei tarvitse ostaa tietokoneita, ohjelmistoja mitään. Ja sitten meillä on tämä lohkoketjumalli, blockchain. Se on hyvä ymmärtää, se on kolikkokirjanpito, se on kaiken perusta ja tarina. Kun me silloin tammikuun 2015 synnytettiin ensimmäiset kolikot niin sanotusta syntyblokista laskennalla, sen jälkeen kaikki kolikot on siihen DNA-ketjuun sidoksissa. Sen 10 minuutin välein keskimäärin 10 000 kolikkoa, kaikki unikilla koodeilla. Siihen seuraavaksi tarttuu 10 000, 10 000, 10 000, niin kuin DNA-ketju. Ja kun tämä lähdekoodi avataan, niin se koko kirjanpito avataan kaikille. Voidaan mennä takaisin ensimmäiseen kolikkoon, mikä on syntynyt. Ja jokainen transaktio on todennettavissa kolikkokirjanpidollisesti. Aidossa kryptovaluutassa on blockchain. Maailmalla on vaikka kuinka paljon tällä hetkellä oikeita pyramidihuijauksia liittyen kryptovaluuttaan, missä ei ole mitään kolikkokirjanpitoa eikä blockchainia. Mennään, ratsastetaan vaan OneCoinin tai Bitcoinin varjolla. Eikä ole mitään aitoa kolikkoa tarkoituskaan luoda. Vedetään muutamassa kuukaudessa rahat liiviin ja lähdetään menemään. Näitä tulee kuin sieniä sateella koko ajan. Minkä takia me ollaan parempia kuin Bitcoin, joka on maailman suurin kryptovaluutta? Kaveri tuolla ylhäällä tekee tutkielmaa, eikö niin, kryptovaluutta? Varmaan Bitcoin on sulla siinä kärjessä. No nyt mä kerron sulle, minkä takia OneCoin on aito mahdollisuus haastaa Bitcoin. Ensinnäkin meillä on parempi algoritmi. Se tarkoittaa sitä, niin kuin mä kerroin, että voidaan nopeasti synnyttää tämä valuutta 80%. Ne, jotka tietää Bitcoinista, niin tällä hetkellä, onko tarkka lukema jotain vajaa 15 miljoonaa, siitä 89 miljoonasta on louhittu. Sitä mittaluokkaa, on 60% jotain vähän päällä. Ja todella hidasta on Bitcoinin louhinta tällä hetkellä. Me taas kun tehdään keskitetty louhinta, me voidaan synnyttää se huomattavan paljon nopeammin se valuutta. Siihen 80% asti maksimissaan, se voi aikaisemminkin auetuslähdekoodi. Se loppu 20% voi kestää vuosikymmeniä ennen kuin ne kolikot sieltä syntyy. Mutta me luodaan tää nopeasti. Ja sen lisäksi toi mahdollistaa toi meidän algoritmit matemaattisesti muitakin meille hyviä asioita liittyen tuohon kolikkoon. Mä en meni yksityiskohtiin, nyt voin kertoa teille, että kannattaa todellakin omistaa kolikoita jatkossa. Ihan tuon matematiikankin takia. Meillä on alhaisempi nimellisarvo, meillä on 100 kertaa suurempi määrä kolikoita tulossa. Bitcoinia syntyy 21 miljoonaa, meillä syntyy 2,1 miljardia OneCoin-kolikkoa. Hinta pysyy per kolikko alempana, huomattavan paljon pitempään, se on myöskin huomattavan paljon käytettävämpi ja kiinnostavampi. Sijoitusnäkökulmasta. Me ei sijoiteta, mutta jos sä mietit sitä näkökulmasta, niin kumpi on järkevämpää ostaa halvalla, huomattavan halvalla muutaman euron kolikkoa vai ostaa satojen euron kolikkoa. Vaikka matemaattinen tuottosuhde on sama, mutta Bitcoinin tuplaaminen vaatii sinne, että arvo nousee 800 60 suurin piirtein tänä päivänä. Ja taas OneCoinin osalta tällä hetkellä tuplaaminen vaatii sitä, että se arvo nousee siihen 10,5 euroa. Kumpi on todennäköisempi skenaario? Meillä on yksi ainoa pörssi maailmalla. Onko asiantuntijalla tietoa, paljonko on Bitcoin-pörssejä maailmassa? Niitä on pitkälti toista sataa, joku 140-150 suurin. Pörssejä, niitähän voi kuka tahansa periaatteessa perustaa. Silloin kun pörssejä on monta, niin hintakin heittelee. Tuolla pikkupörssissä myydään halvalla ja tuolla isossa on kallista. Jengi voi tehdä monien prosenttien tuottoja pelkästään ostamalla tuolta pienestä ja myymällä tuolla isossa. Ihan päivällä. Kurssit heittelee. Meillä on yksi ainoa pörssi. Kaikki kauppa on keskitetty sinne. Te ymmärrätte, että missään muulla OneCoinia ostaa ja myydä. Niin silloin se on nämä kaksi asiaa. Totta kai. Vaihdettavuus on parempi ja hinnan vaihtelu on pienempi. Kun kukaan ei ajattelekaan saavansa noin halvalla tai myyvänsä noin kalliilla. Meillä on sitoutunut johtoryhmä. Ruja Ignatova edellä. Hän kulkee ympäri maailmaa isoissa kryptovaluutta-seminaareissa, kertomassa, puhumassa, markkinoimassa. Hän suunnittelee yhdessä tämän ydinryhmän kanssa strategian, neuvottelee kauppapaikat, pitää huolta brändistä
tekee mainontaa, brändin kattomainontaa ja muuta. Sitten meillä on vielä tämmöiset maakohtaiset vetäjät eri puolilla, jotka myöskin tekee markkinointityötä, on mediassa, kertoo mistä on kysymys, kertoo faktat, lisää tietoisuutta. Miettikää nyt teidän verkoston näkökulmasta, haluatte rakentaa. Onko se eduksi teille, että on tällä tavalla tämmöisiä henkilöitä ruja etunenässä, plus nämä maakohtaiset, joka auttaa ihmisiä ymmärtää, mistä on kyse, niin sehän helpottaa teidän verkoston tekoa ihan älyttömästi. Bitcoinilla ei ole mitään tällaista. Minkään näköistä. Kukaan ei omista Bitcoinia, kukaan ei ole sen takana. Kaikki ne, jotka puhuu Bitcoinin puolesta, hyvin pitkälti ovat sidoksissa siihen niin, että ne on luonut jonkun palvelun sen Bitcoinin ympärille ja tekevät siitä rahaa siitä sivusta. Ja heidän intressi on silloin tietysti Bitcoinin arvonnousu myöskin totta kai. Heillä on Bitcoin. Me tehdään tää siis pooleissa, kulut on kaikilla alhaalla. Me ollaan alussa kiinnostava sijoitusnäkökulmasta. Me käytetään tunneasiakkaasi prosessiin. Pitää siis toimittaa ne henkilötiedot yhtiölle. Passin kopio, ID-kortin kopio, sähkölaskun kopio ja tilijohtajan kopio. Eli myöskin osoite pitää olla. Ei voi käyttää laittomin tarkoituksia, ei terrorismin huumekauppaa eikä minkään muuta. Ja ensimmäinen auditoitu kryptovaluutta siihen saakka, kunnes me mennään julkiseksi, eli avataan lähdekoodi. Ja siihen menee muutama vuosi, noin pari vuotta vielä tästä eteenpäin. Jos mietitte maailmanlaajuista suurinta kryptovaluuttaa, sen on pakko olla säädelty, sen on pakko olla laillinen, sen on pakko olla semmoinen, joka toimii niin, että sitä ei voi käyttää laittomuuksissa. Jos me halutaan sille yleinen hyväksyntä valtiotasolla, viranomaistasolla joka puolella maailmassa. Bitcoin ei ole tätä. Muutama sana tuosta auditoinnista, sen hoitaa tämmöinen kuin S-Systems, pieni toimija. Samat ihmiset, jotka alun perin toimi Morrison International toimipisteen vetäjinä tuolla Bulgariassa, mutta Morrison meni siihen samaan halpaan kuin moni muu sillä alkuvaiheessa, mikä liian paljon sai palautetta pyramidista ja totesi, että heidän brändi joutui liian koville. Silloin nämä kaverit päättivät, että he lähtee, menee sitten koko firmasta ja perustaa oman firman. Alkaa myöskin auditoimaan vankoja. Kovan luokan auditoijat siellä takana. Meille tämä vaan tarkoittaa sitä, että me voidaan luottaa siihen, että järjestelmässä synnytetyt kolikot on aitoja ja kaikki kirjanpidot on tarkistettu ulkopuolella. Se on yhdenmukaista. Turvallisuusseikka, jos mietitään verrattuna Bitcoiniin. Jos hukkaat Bitcoinin salasanan, eli pitkän avaimen omalle Bitcoinin lompakolle, niin kolikot menee sen sivuun. Sä et koskaan saa enää uutta salasanaa tai sitä avainta. Kukaan ei anna sitä, kun ei ole ketään jotain. Meillä se ei ole mahdollista, koska järjestelmä on aina turvallisuuden salasana. Varmuuskopiointi on jatkuvaa. Sä et voi menettää kolikot. Hakkeri pystytään, niin kuin kerroin jo, nappaa kiinni. Ja sitten meillä on tämä tarkistuksen tulosmaksussa ihmissilmät, KYC-proseduuri, millekään akuankoille ei makseta euroja ulos järjestelmästä. No sitten, kysytään herralta sitä eturivistä. Mitä sä maksat sun optioista toukkumassa? Niin kuin et sä maksa mitään. Ei. Sä saat ne ilmaiseksi. Sinä ostat koulutusta. Niin kuin Jari Sarasuun on koulutusta. Sä ostat koulutusta. Sä menet kirjakauppaan koulukirjat, ne on sen kirjat. Sä saat kaupan päälle maksuttomat oppiot. Eli käytännössä sun kolikothan on silloin ilmaista. Koska sä saat niille maksuttomilla oppijoilla. Miten me luodaan niille ilmaisille tai maksuttomille kolikoille arvoa? Nämä on ne 3 asiaa. Spekulaatio. Sä tiedät nyt jonkun verran vankoista. Sulla on kolikoita. Annat sä ne ilman. Tuskin. Sä spekuloit mielessä, millä hinnalla sä oot valmis luopumaan edusta toiselle. Eiks niin? Spekulaatio on sitä, että itse mietitte, jos te saatte nyt 5 eurolla, myyttekö te 10, 20, 100 tonnilla, millä? Se on spekulaatio. Dollarin ja euron arvosta. Noin 90% on spekulaatio. Sitä enemmän on spekulaatio, sen vakaampi arvo. Jälleen tullaan saamaan. Kukaan ei ajattele saamaan noin halvalla tai noin halvalla. Tasaisesti. Sitä enemmän on spekulaatio. Arvon säilyminen tarkoittaa sitä, että meillä on rajattu kappalemäärä. Sä tiedät, että meillä on 2,1 miljardia kolikkoa tulossa. Sitä suuremmalla syyllä sä mietit, milloin niistä kannattaa luopua. Kaikki ne, ketkä haluaa luopua niistä aikaisessa vaiheessa halvalla, voi sen tehdä. Ne, ketkä ei halua, voi ostaa ne itsellensä ja odottaa. Niin väistämättä, kun aikaa kuluu eteenpäin, niin se arvo nousee. Se on tonnin kappale, niin hermo menee ja sä nyt. Sitten sä toivot, että se ikäinen se arvo on yli sen tonnin. Tällä nousee kuitenkin. Kappaleen määrä on rajattu, 2,1 miljardia.
Ja kaikkein tärkein on tämä viimeinen, mikä lähtee viiveellä, on käytettävyys. Silloin kun meillä on aito valuutta, jolla saavat ostaa ruokaa, bensaa, vaatteita ympäri maailmaa, eihän sen arvo voi mihinkään romahtaa, miettikää nyt. Ei tietenkään. Sehän on se koko iso kuva. Me rakennetaan miljoonia ja miljoonia ihmisten verkosto ympäri maailman, joka omistaa tätä valuuttaa. Ja käytettävyyttä maksimoidaan, koska se menee käsi kädessä. Meillä on 10 miljoonaa ihmistä, niin kauppiaat on kummasti kiinnostuneita siitä volyymista ja potentiaalista omina asiakkaina. Ne on kiinnostuneita ottaa vaan, niin maksetaan, koska se on näin iso massa takana. Kohta siellä on 20 miljoonaa, 30, 40 miljoonaa. Kauppoja tulee enemmän mukaan. Ja meidän kolikon arvo vaan nousee, koska kappalemäärä on rajattu. Jälleen kerran teidän pitää ymmärtää, mihin tämä asia perustuu, miksi me ollaan tekemässä ja mitä. Kerroin jo, kun mennään aikaa eteenpäin, te maksatte kuukausittain enemmän ja enemmän optioina, toukkeneina per kolikko. Myöskin se laskenta vie enemmän itse asiassa energiaa, sähköä. Serverit vetää punaisella, mitä vaikeampaa se on. Ja se ihan konkreettisesti maksaa enemmän. Ja firma taas velottaa meiltä louhinnan vaikeutuessa lisää toukkeneita. Nyt tarvitaan 53 toukkenia per yksi kolikko. Ihan alussa tarvittiin 4 per kolikko. Olisiko kannattanut silloin jo hommata, kun sai 4 toukkenilla yhden kolikon? Mitä olette mieltä? No miksi ette hommannut? No hyvä, joku hommas, mutta suuri osa ei. Miksei? Ei kerrottu tai sitten media puhuu, ei sano mitään. Ja sitten sitä kuunnellaan. Miettikää aina, kun tulee mikä tahansa, tarkoittaa pelkästään vaan, kun tulee mikä tahansa asia vastaan. Miettikää omilla aivoilla. Kysykää sieltä, missä on fakta. Ei sieltä, missä on ihan höpöhöpöä. Suomalainen asiantuntija asiasta, missä tiedä yhtään mitään. Aika monta kertaa näin. Meillä on yksi ainoa pörssi, en mene siihen sen pitemmälle. Sen verran kun näette tuolta trading ja mining, tradingin alta sä menet ostaa ja myymään kolikoita, miningin alta sä menet laittamaan ne omat tokenit louhintaan. Jos et sä sitä tee, niin sä et ikinä saa kolikoita. Ne pitää laittaa tuon miningin alta, klikata ja laittaa kappalemäärä ja submit, laittaa ne sinne louhintaan. Louhinta-aika on pari kuukautta tällä hetkellä, noin suurin piirtein, vähän allekin. Kolikot muuttuu, koska me voidaan luoda päivässä vaan maksimissaan 1,44 miljoonaa kolikkoa. Ensimmäinen sisään, ensimmäinen ulos, ne menee järjestyksessä. Sen takia se joudut odottaa omia kolikoita. Siinä on se louhintavalikko. Tänne pitää laittaa, toi automaattilouhinta on vaan voimassa siinä premiumissa ja festivalpaketissa. Ja tonne pitää laittaa se lukumäärä ja submit. Sä voit totta kai valita vaan puolet niistä toukkeneista ja odottaa splitin vaikka toiselle puoliskolle, ihan kuinka haluat. Mutta pitää siis laittaa louhintaa. No kuinka moni haluaisi tehdä rahaa verkostosta, käsi ylös? Reippaasti käsi ylös, kuinka moni haluaisi tehdä verkostosta rahaa, etteikö te puhu suomeen? Joka on teistä ok. No niin, olen mukavaa, kun mä näen, että haluatte tehdä rahaa verkostosta. Niin miten se on mahdollista? Näillä asioilla. Ensinnäkin suoramyyntipalkkio. Herra siinä keskellä, mitä me myymme? Kyllä, koulutusta. Ja jos sinä itse myyt koulutusta jollekin, niin sä saat suoramyyntipalkkiota 10%. Se on vain myyjälle, ei kellekään muulle. Sitten on tiimibonus. Me rakennetaan 2 tiimiä, siis ne jotka haluaa. Toinen tiimi tuo liikevaihdon pisteenä ja toinen tiimi muuttaa nämä pisteet rahaksi. Joka viikko 10% heikomman tiimin liikevaihdosta maksetaan rahana ulos. Jos täällä on 10 000 € liikevaihto sun tiimissä ja täällä on 5 000, sulle maksetaan 500. 10% siitä 5 000. Mä kohta käyn sen vähän tarkemmin läpi. Sitten on auttamispalkkio. Matching bonus. Ja tää on iso juttu. Se tarkoittaa sitä, että otetaan esimerkiksi silleen, että onko se Jaska oli se jossain ylhäällä. Jaska on esimerkiksi järjestelmään esimerkkinä, että tulisi mun kautta. Mä autan Jaskan tekemään tästä hommasta tiliä. Mä voin saada 10% Jaskan tekemästä tilistä. Jaska tekee tonnin, mä saan 100, mutta Jaska saa täyden tonnin. Jaska ottaa kaverin mukaan vaikka kaitsun. Me autetaan yhdessä, kaitsu tekee tonni. Mä voin saada silloin myöskin 100. 10 Jaskasta, 10 kaitsusta. Kaitsu ottaa kaverin mukaan. Kenet sä nyt ottaisit siitä? Ota joku nainen. Ota joku nainen välillä. No, Riitta mukaan siitä. Ja auttaa Riitan tekee rahaa. Yhdessä tehdään se. Mä voin saada silloin 10, 10, 20. Riitta ottaa kaverin mukaan. Autetaan Riittaa tekemään tiliä. Niin mä voin saada 10, 10, 20 ja 25. Onko se ok, Jaska, jos mä autan sua tekemään tonnin viikkoon?
Vaikka molemmat jatkat. On hyvä. Se on ihan ok, mutta se ei ole mulle, arvaa miksi. En mä saa siitä kuin 100 sen. Jos mä saan teidät tekemään 1 000 000, niin mä saan 100 tonnia. Niin mua kiinnostaa se paljon enemmän. Sama pätee tänne päin. Tänne päin. Mihin mä keskityn? Auttamaan näitä, jos mä saan 20 ja 25. Tää on auttamispalkkio. Ja se koskee niitä, jotka tekee sen työn. Mitä se auttaminen on? Se on tätä, mitä mä nyt teille kerron esimerkiksi. Mistä on kysymys? Mitkä on faktat tämän homman takana? Vaatimus saadakseen matching bonusta on sellainen, se on aina jos on vaatimus näissä palkkioissa. Sulla pitää olla vähintään 500 arvoinen oma koulutuspaketti ja sun pitää suositella molempiin tiimeihin yksi vähintään 500 arvoinen koulutuspaketti. Silloin sun on oikeus matching bonusta. Ja silloin se on yhteen tasoon, eli sun mukaan ottamista. Jos korotat 5 tonniin, silloin sä saat 4 tasoon. Siis jos oma paketti on 500, saat yhteen tasoon sun omat suositellut. Jos oma paketti on tonni, saat 2 tasoon, 3 tonnia 3 tasoon ja 5 tonnia 4 tasoon. Tämä on matching bonus auttamispalkkio. Sitten meillä on aloitusbonus. Kun lähdet mukaan rekisteröintihetkestä, ei maksuhetkestä, vaan järjestelmän rekisteröintihetkestä lähtee kello käymään, tikittää 30 vuorokautta alaspäin. Sinä aikana tehdyt omat suoramyynnit, jos se yli 5500 arvolta, saat erillisen 10 suoramyyntipalkkion. Anteeksi, startup-bonuspalkkio. Tämä palkkio maksetaan sulle suoraan kaupankäyntitilille, eli se menee käytännössä tokeneihin ja kolikoihin. Sitä ei saa suoraan ulos, vaan aikanaan kun myy sitten kolikoita. Mutta se on extra bonus, mikä on tämmöinen startup-aloitusbonus. One Life-klubi ei liity noihin muihin mitenkään. Kun lähdet mukaan, alat päivittäin saamaan tämmöisiä One Life-pisteitä. Pisteitä tulee sitä enemmän, mitä enemmän suosittelet ihmisiä, teet sponsorointeja, mitä enemmän päivität pakettia, ja sitten lasketaan myöskin sun jälkeen järjestelmään mukaan tulleet ihmiset. Nämä 3 asiaa vaikuttaa, saat enemmän näitä One Life-pisteitä. Ja meillä on nyt tulossa, en tiedä koska, mutta pian todennäköisesti julkaistaan lista, mitä sä saat niillä pisteillä. Siellä tulee erilaisia matkapalkintoja, siellä tulee erilaisia luksustuotteita, todennäköisesti koulutuspaketteja. Sä voit vaihtaa niitä pisteitä näin. Splitin mä kerroin jo, ne koskee niitä tokeneita. Niitä tulee siis 8-12 viikon välein ja maksimissaan 2 per tili. Jos teet kombinaation, ostat ensin Tykonin, mikä on se 5 tonninen, siihen tulee 2 splittiä, saman tien päivität siihen premiumiin, siihen tulee 2 splittiä, yhteensä 4 splittiä, ja sitten vielä otat sen festivaalin, vähän yli 36 tonnia maksaa koko lysti, sä saat 6 splittiä kaikille sun tokenille. Se on strategia, jolla voi maksimoida kolikoita, mutta totta kai tarvii myöskin pelata. Kultakolikot mä kerroin jo, ne tulee sitten isommin kuvaan mukaan, kun OneCoinista on se 80% luotu ja lähdekoodi vapautettu. Sitten on johtajabonusohjelma. Niille, ketkä haluaa, ne voi rakentaa kansainvälisen organisaation ja firma palkitsee erikseen niitä parhaita myyjiä johtajabonusohjelman kautta. Tässä on omat portaansa mennä eteenpäin. Itse ajattelin mennä ihan sinne Crown Diamondiin asti. Tai se tulee väkisin, kun tekee tämän homman hyvin. Sitä ei voi estää. Eikö se ole kai ihan ok? Sä meet myöskin eteenpäin koko ajan. Sama jaskat menee eteenpäin siellä. Vierekkäin heidät siellä tuulettelee takarivissä ja moni muu. Jokainen, joka haluaa. Tää on semmoinen urheilijanäkökulma tähän hommaan. Jos haluaa, niin voi lähteä tavoitteesta johtajabonusohjelman tasoa ylöspäin. Sitten meillä on tää Mastercard, tää One Payment-kortti. Se tulee jatkossa myöskin tarjolla niin, että sitä voi tarjota verkoston ulkopuolelle. Ja sitä kautta siihen tulee vielä erikseen bonusmahdollisuus. Siitäkin maksetaan, jos sä markkinoit sitä korttia eteenpäin, niin siitä saa sitten oman pikkusiivun myöskin järjestelmässä. Tässä on sitten tämä meidän binääri. Tämä meidän ihana pyramidi, maailman paras pyramidi, tuottaa 10 000 viikossa laillisesti. Eikö se ole hyvä pyramidi? Todella hyvä. Miten se toimii? Sä lähdet mukaan järjestelmään, ostat koulutuksen, saat optiot. Ja niillä optioilla kolikot etkä tee yhtään mitään. Saatko jotain tästä järjestelmästä? Ei tämä ole mikään ketjukirja. Ainoa mitä saat, jos sulla on kerran maksettu koulutus, niin sulle kertyy toisen tiimin liikevaihto pisteinä, mutta sä et teille pisteillä hölynpölyä. Ainoa tapa muuttaa pisteet rahaksi alkaa töihin kääriä, hihat alkaa rakentaa toista tiimiä. Otetaan esimerkki. Toi musta takki tarkoittaa 5000 € Tykonia. Mulla on nyt se Tykoni tuolla ylhäällä, mä otan kaverin mukaan tonne toiselle puolelle, tälle puolelle 5 tonnilla. Mitä mä saan? No mä saan 500 € suoramyyntipalkkiota, 10% 5 tonnista. Tulee myyjä. Plus 5000 pistettä pankkiin tonne omaan positioon. Mä otan toisen kaverin 5 tonnilla toiselle puolelle, mitä? Sama juttu. 500 suoramyyntiä, 5000 pistettä. Nyt mulla on 5000 tuolla pohjalla. Se lähtee pois, samoin kuin tää 5000.
Ne on siis samanarvoiset, ja silloin mulle maksetaan 10%, eli 500 ekstra. Aina näin. Tässä tapauksessa tiimit on yhtä vahvat kuin 5000 ja 5000. Ja niin eteenpäin. Aina heikomman tiimin liikevaihdon mukaisesti. Se on hyvin yksinkertaista. Ota yksi kaveri tonne toiselle puolelle Intiasta, yksi Kiinasta tonne ja kouluta hyviä, pum. Näin se menee. Ei se tietenkään noin helposti tapahdu, mutta se on mahdollista, kun sä teet sen työn ja kaivat sinne ne oikeat ihmiset. Tämä on koulutuspiste. Ja kannattaa ottaa itsensä alle noin pari ekaa paikkaa vähintään omiin nimiin, vaikka vaan 100 koulutuksilla, koska samalla vaivalla kun rakentaa ton tiimin tänne ja ton tonne, tekee toisen tiimin jo valmiiksi niihin paikkoihin. Myöhemmin voi alkaa rakentaa niihin toisia tiimejä, alkaa tekemään bonuksia ja saada vielä bonuksia tänne yläpaikallekin. Tai sitten ottaa kovan verkostojen kun löytää ja myy tai jopa lahjoittaa sen paikan hänelle, koska siinä on jo toinen puoli tehty. Ymmärrätte logiikan? Miksi tää kaveri täällä alimpana reunassa voi tehdä paljon enemmän rahaa kuin tuo ylimmäinen tuolla? Saas kukaan kertoa? Tää ei ole mikään pyramidipeli. No hän lähtee mukaan täällä alhaalla, hänellä on 2 tiimiä, hän alkaa rakentaa niitä, tekee hyvän balanssin, saa hyvän liikevaihdon. Kaikki hänen liikevaihto euromääräisenä tulee pisteinä tonne ylös tuolle ylimmälle kaverille. Jos hän ei tee yhtään mitään, hän ei saa yhtään mitään. Jos hän tekee vaan vähän, hän saa vaan vähän. Jos hän onnistuu saamaan toisen tiiminsä kunnolla lentoon, niin tää on hänelle tosi arvokas kaveri. Tässä ei kannata keskittyä muiden tekemiseen kauhean paljon, vaan siihen omaan tekemiseen, oman tiimin auttamiseen tässä järjestelmässä. Onko teillä jotain kysyttävää tästä binäärijärjestelmästä? Tämä olisi niin kiva, kun joku media ymmärtäisi, mikä tämä on. Oliko nuori herra siinä keskellä, niin oliko tämä jotenkin vaikea? Ei mitenkään. Niin, kyllä se kuule niin vaikea on. Kun kuule niin hyvin koulutettu nämä journalistit Suomessa, se on pyramidi. Se täytyy olla. Valtamedia aivokeskus sillä pyramidilla. Eikö se ole näitä hölmöläistarinoita, mitä täällä yleensä puhutaan? Niin, hölmöläistarinoita. Joo, niin kuin verottajahan on fiksu, kun se antaa päätöksiä tänä päätöstä. Eiks niin? Tosi päättäväinen taho. Mutta tosiaan tämä on se binäärijärjestelmä, minkä pohjalta me toimitaan täysin laillisesti ympäri maailmaa. No tuossa vaan kertauksena suoramyynti ja tiimibonus. Suoramyynti tulee myyjälle, tiimibonus tulee tuosta binääristä. En lähde siihen enää sen pitemmälle. Auttamispalkkio. Tässä on se vaatimus, että pitää olla vähintään se 500 itsellään, jotta voi saada toi trader, jotta voi saada 10%. Lisäksi pitää olla suositellut 500 ja 500 itsensä kautta. Tuossa on tämmöinen malli siitä, että otetaan esimerkkinä, että sulla on toi 500 hoidettu ne sponssit sinne. Ja ihmiset sun organisaatiossa tienaa 100 € viikko tiimibonusta siitä binääristä, niin mitä se tarkoittaa laskennallisesti? Tässä on esimerkki. Jos sulla itselläsi on tää trader, tää 500 paikka, sulla on 2 tyyppiä, jotka tienaa 100 per lärvi, sä saat 10 pinnalla 20 €. Jos sulla on vastaavasti 5 tonnin tyko, niin sä saat 4 tason saakka eri prosenteilla. Samalla logiikalla saat 620. No jos autat 3 ihmistä, niin luvut muuttuu aika radikaalisti. Täällä tuli vain 10 lisää. Tuolla ollaan jo 2785 €. Ja sitten jos sä autat 5 kaveria, niille 5 ja 5, niin tää on ihan huikea tää ero. Täällä 50, tuolla yli 18 000. Ja firmahan maksaa maksimissaan sen verran per vuorokausi sulle palkkioita, mikä sun koulutuspaketin arvo on. 5 tonnilla voi siis saada viikossa 7 kertaa 5000, eli sen 35 000. Mutta mikäli sä rakennat myöskin siihen päälle sen kasino-organisaation, mikä on samassa organisaatiossa, sä voit saada tuplana. Ja meillä on siis kasinopuoli, mä en sitä sen enempää markkinoittaisi, kun tiedätte tämän Suomen lainsäädännön, niin mä en lähde sitä puhumaan, mutta meillä on Maltalle lisensoitu Coin Vegas kryptokasino. Ja siellä voi halutessaan pelata erilaisia pelejä, lisää on tulossa. Ja organisaation voi ostaa kasinopaketin, jolloin vain 10% saa tokeneita. Vaikka 5 tonnin paketti, normaali paketti on 5 tonnia ja siinä tulee 60 000 tokenia. Jos ostat kasinopaketin, siihen tulee 6 000 tokenia ja sä saat sitten sen rahana 6 000 arvosta pelirahaa sinne kasinoon. Plus 10% niitä tokeneja. Kysymys ennen kuin mennään eteenpäin. Joo. Jotta mä ymmärtäisin sen paremmin, niin sä puhut noista nousuista, mutta onko tämä nyt kertaluontoinen siinä, kun sitä rakennetaan sitä jalkaa ja toista jalkaa? Niin onko nämä kertaluontoisia vai onko tämä joku toistuva? Matching bonus tulee joka viikko sen mukaan, miten sun organisaatiossa sun kautta mukaan tulee rakentaa omaa binääriä. Eli se on aina siitä rakentamisesta. Kyllä. Sinne sukupolveen asti, mitä sun oikeuttaa sen. Kyllä. Ja se tulee nimenomaan siitä binääristä, eli verkosta tiimibonuksesta. Tästä binääristä.
Nämä kaikki muut bonuksethan on erillisiä. Tämä perustuu tämä matching bonus siihen, että sä saat sen jengin tekemään tiliä siitä verkoston rakennuksesta. Startupin mä kerroin, ja se nimenomaan koskee sitä ensimmäistä 30 päivää, ja saa sen ensimmäisen aikana, jos saa sen 5 500 € liikevaihtoa, niin silloin saa tänne ekstra 10%. One Lifeit mä myöskin kerroin teille, ja niillä saa erilaisia noita tuotteita ja palkintoja. Tuossa näkyy se logiikka. Jos lähdet starterilla 100 mukaan, et suosittele ketään, sun jälkeen tulee 1 maailmalta, niin sä saat 10 pistettä joka päivä. Jos vastaavasti päivität Tykoniksi, sponssaat porukkaa 24 ja sun jälkeen odotat, että tulee 250 000 järjestelmää, niin silloin sä saat 6 500 pistettä per päivä. Totta kai ihan eri asia. Tässä on myöskin semmoinen idea, että ne, jotka tekee vähän, ei kauheasti rakenna, mutta saa vähän tätä eteenpäin, saa vähän enemmän pisteitä. Niin firman ajatus on se, että vuosittain pystyisi näillä pisteillä sitten saamaan yhden viikonloppureissun esimerkiksi jossain päin Suomea suomalaisille, jonka firma maksaa jonnekin kylpylään tai jonnekin mihin laskettelukeskukseen tai muualle, ja sinne voisi ottaa ystäväpariskunnan mukaan, jonka firma maksaa myös. Se on tavallaan markkinointitoimenpide sama. Tästä tulee tarkemmat tiedot sitten, kun julkaistaan toi listaus ja mitä noilla milläkin pisteillä saa. Sitten oli tämä johtajabonusohjelma. Se on ollut pyörimässä jo siis tuolta marraskuulta 2014. Ja siellä on tämmöiset liikevaihtovaatimukset molemmissa tiimeissä ja sitten näitä alemman tason kavereita tai tasoja pitää saada omissa sukupolviketjuissa. Eli jos mä otan jonkun kaverin mukaan, niin hänen kautta tulleita auttamalla, ja kun he pääsee ylöspäin, niin minäkin nousin ylöspäin. Se on tuossa takana tuossa johtajabonusohjelmassa. Kultakolikoista myöskin kerroin, en mene siihen sen pidemmälle. Tuossa on toi Mastercard. Se on kyllä näppärä systeemi, sitä mihinkään pääse. Mastercardilla sä voit reaalisesti käyttää tätä valuuttaa jo tänä päivänä ympäri maailman. No sitten jos me ajatellaan, missä me ollaan 3 vuoden kuluttua. Tämä on nyt tämmöinen maltillinen skenaario, mitä me tavoitellaan, että 3 vuoden sisään yhden kolikon arvo pyörisi 50-100 € haarukassa. Kuka muistaa, mikä on Bitcoinin arvonnousu korkeimmilla? Asiantuntija yläkerrassa. Paljonko? 1200, 1400. Niin, eli paljon se on silloin? Ja niin, se nousi. Niin. Montako 1000 kertainen? Lähes 15 000 kertainen. Joo. Korkeimmillaan. Tällä hetkellä 4-4,5 kertainen. Se on siinä 400, eikö se on 430 hujakolla suurin piirtein nyt. Miettikää sitä. Valuutalla ei ole mitään käytettävyyttä. Mitä tämä tarkoittaa? 50-100 € kappale. Tämä tarkoittaa 100-200 kertaista arvonnousu. 100-200 kertaista arvonnousu. Bitcoinilla se on kovimmillaan käynyt 15 000. Mitä jos me saavutetaan jotain sinne päin? Jos me tehdään asiat paremmin kuin Bitcoin. Mikä on mahdollista? Kysyn jälleen, kannattaisiko omistaa muutama kolikko? Ihan varmuuden vuoksi. Ja missä on riski? Onko tässä riskiä? Mitä sä ostat? Mitä sä saat? Sä ostat koulutusta, se on se rahan täysvastine. Ja sulla on mahdollisuus option kautta saadulla kolikolla tehdä moninkertainen tili sen lisäksi. Jokaisen kannattaa oikeasti miettiä, ihan 2 kertaa, mitä tää tarkoittaa. Avaatko suomeksi vielä jäsenistön sitoutuneista ja ponnistelujen onnistuneista, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa nimenomaan sitä, no me mennään siihen seuraavaksi itse asiassa nyt kun otit puheeksi. Mitä me tarvitaan, niin me päästään tuohon. Me tarvitaan tietysti paljon porukkaa ympäri maailmaa. Jos on sitoutuneita jäseniä tekemään tätä verkostoa, mä koen, että mä oon aika sitoutunut itse esimerkiksi, niin se tarkoittaa silloin sitä, että tulee lisää porukkaa, me koulutetaan ihmisiä. Aasia on jännä paikka, siellä porukka on hirveän innokas lähtee mukaan, mutta ne ei ymmärrä mistään mitään, koska niiden koulutustaso on huomattavan alhainen. Suomessa on korkea koulutustaso, mutta ei ymmärretä yhtään mitään, eikä varmaan lähdetä mukaan. Siinä on niinku aika erikoinen tämä epäbalanssi. Mutta joka tapauksessa me tarvitaan globaalisti jättimäinen määrä porukkaa, me tarvitaan aktiivinen louhinta jäsenistöltä, eli porukka laittaa sitten totta kai ne optionsa sinne louhintaan ja saa ne kolikkonsa siellä. Tämä käyrähän menee näin, että kohta ei saada kuin ihan muutama hassu kolikko tuolla starterilla. Se on väistämättä niin, koska niitä ei riitä. Koska nythän optiolla on varattu jo iso osa kolikoista eteenpäin. Ja sitten me tarvitaan tunnettuutta. Mitä tunnetumpi? Niin kuin kerroin, medianäkyvyyttä on tulossa.
Mä oon sen verran hankala kaveri Suomen medialle, että kaikki ne, jotka on kirjoittanut mitä sattuu vankoista, niin on koko ajan mulla mielessä, mä tiedän. Mä aina soittelen niitä. Mä oon oikein mukava kaveri, mä kerron niille mitä on tapahtunut ja mä hämmennän ja kutittelen. Järvisen soittanut. Järviselle. En mä nyt vähän aikaa. Mä laitoin sille just ton Financial Liiteen kansikuvan, niin se julkaisi se heti varmaan siellä omalla sivustolla. Tää on taas feikki, mutta ei se ollutkaan feikki! Voi herra jestas, mutta miksi mä Järviseen käytän energiaa? Mietipäs nyt oikeesti. Käytän, mutta kiva kiusata. No en mä nyt pientä miestä enää viittikin, sehän on tosi pikkuinen. Mieti nyt oikeesti, mieti nyt sitä. Joku Järvinen, nyt edelleen mä en oikeesti puhu Järvistä, sen verran sanon, että jos Petteri Järvinen on maailman ainoa henkilö, jolla on tekniset yksityiskohdat, kun todetaan, että tämä on huijaus, niin hän on maailman ainoa henkilö siihen. Ja se on tosi hieno homma, että hän on Suomesta ja hän ei ole kuitenkaan näyttänyt missään niitä teknisiä yksityiskohtia. Hän olisi saanut mahdollisuuden ihan ensi vaiheessa tavata yhtiön johdon Ruja, jota ei enää tapaa millään, ja päästä keskustelemaan asiat halki. Niin hän vaan kirjoittaa siellä jossakin tietokoneella näitä faktoja. Voi hyvää päivää. Kerro terveisen Järviselle, jos näet. Hän oli mun koulutuksessa silloin jo keväällä 2015. Mutta eihän se mitään näyttänyt. Jos on kato lusikalla annettu, niin voi kauhalla ottaa. Näin se vaan menee. Jäsenistön koulutus kaikkein tärkein. Nyt te kaikki, jotka olette ollut tässä koulutuksessa, onko jollakin nyt jotain faktista epäselvää, miten OneCoin toimii? Käsi ylös nyt. Mä kysyn sitten No sulla on aina käsi ylhäällä. Oot sä mukana? Oot sä mukana? No hyvä, tervetuloa jo ja kannattaa kysyä. Mutta jäsenistön koulutus on kaiken A ja O. Jos te haluatte tehdä tästä liiketoimintaa, teidän on ymmärrettävä teidän liiketoiminta. Ja jotta te voitte sen ymmärtää, teidän pitää kouluttautua. Ja tää on mulla itsellä sydämen asia. Että mä saan porukan ymmärtämään mistä on. Miettikää tätä kansainvälisesti, mä oon itse siitä ihan ylpeä. Meillä on suomalaisia tällä hetkellä 17 000 vähän päälle jäsenpaikkoja. Maailman mittakaavassa laskien. Meillä on 1,4 miljoonaa. Kaiken kaikkiaan. Kiinalaisia on 730 000 pyöreästi. Mitä tää tarkoittaa väkilukuun suhteutettuna? Kiinalaisia pitäisi olla jo lähemmäs 5 miljoonaa, jos siellä koulutus olisi hoidettu yhtä hyvin kuin täällä. Ja arvatkaa suviksessa, kuka on Suomen koulutuksen hoitanut ja tehnyt. Ei tarvitse kaukaa nyt katsella. Miettikää nyt sitä oikeasta asiaa. Meillä on Suomessa paras mahdollinen koulutus ja ymmärrys tästä asiasta. Onko teillä mahdollisuus silloin menestyä tässä maailmanlaajuisesti, jos te haluatte? Mutta se on teidän päätöksenne. Te katsotte peilistä itsenne silmiin ja teette tätä, jotta tekemään. Minä olen päätökseni tehnyt ja mä en väisty siitä tieltä ollenkaan. Mä teen sen. Ja niin kuin sanoin, olen hyvin pitkälti tehnyt, mutta teen edelleenkin. Ja on auttamassa kaikkia, jotka apua tarvitsee. Mutta teillä on niin paljon helpompi tilanne tänä päivänä, mitä se oli silloin alkuun. Ja kuten kerron henkilökohtaisesti mulle, tämä on vähän tylsää, koska tämä on liian helppoa nyt. Mutta eiköhän sieltä jotain äkkiä, joku keksi jotain kuitenkin. Tulee lisää järjisiä tai jotain muuta, niin se on ihan kiva. Mutta joka tapauksessa tuo jäsenistön koulutus on äärimmäisen tärkeä seikka. Ja mihin me tällä päästään? Vastaatko tää sun kysymykseen? Ei, mulla on paljon enemmän Et, kysymyksiä. kuka sun sponsori oikein on? Onko sulla sponsori? No ei kun sponsorin pitäisi vastata niihin sun kysymyksiin. No ei oo saanut. No kyllä on sitten ollut vähän heikko sponsori. Joka Hankala kysymyksiä. Katsotaan, osaatko sä. Sä sanoit, että tuo saa haastaa. Saa. Niin saa. Järkeviä kysymyksiä kysyä. Totta kai. Mutta ei mitään höpöhöpökysymyksiä, niitä turha semmoisia jauhaa, koska tässä on tullut aika paljon nyt näitä faktoja. Mutta kysyt sit. Anteeksi, mutta siellä on monta sellaista asiaa, mitkä sä oot sivuttanut vähän niin kuin näin. No kysypä nyt joku semmoinen asia. Siellä oli se S-Systems, että saa ottaa yhteyttä. Joo. Siellä ei lukenut mitään, mikä se on, missä se on, mihin otat yhteyttä. Se on ihan sama, että mä sanon, Kyllä sä saat siihen yhteyden. Niin, Haluat se- sä ottaa? Ei, Mulla on se- sulla suorat yhteystiedot, mä voin toimittaa. Ihan Dimitrov, älä siitä mulle. Niin, mutta No se, niin. että sä sanot paljon Ei asioita jää ilman. Ei se jää ilman, Mutta nyt kun sä silloin jää kysyt. kysymys. Mä voin toimittaa sulle suorat No, voinut yhteystiedot. laittaa tonne. No, sä voit laittaa oman esityksen. No en mä voi pitää esitystä, jos mulla on puolinaista tietoa, sen takia mä haluan kysymyksiä, että mä voin joskus Mä puhua kerroin tästä jo joskus. sulle tästä asiasta, että minä toimitan sinulle suorat yhteystiedot sinne. Tästä on tieto laitettu yhtiöön, niin tästä, jos halutaan nämä kaikki yksityiskohdat. Niin, onks muuta? On. Kysy. Kaikki muutkin kuulee. Kysy. Kysy. Kaikki kysyt nyt pois, niin kaikki muutkin kuulee. Tässä ei ole mitään salattavaa tässä meidän hommassa. Sä puhuit siitä jossain vaiheessa, että sit kun tämä avataan niin kuin pörssiin niin julkiseksi, niin onko siinä sellainen vaara, että sit joku pankki, jolla on paljon rahaa tai muuta, niin ostaa tämän itselleen? Millä se suojataan, että se pysyy? Valuuttahan on silloin maailmanlaajuinen valuutta. Mm. Ei sitä voi mikään pankki ostaa. Se riippuu siitä, että miten laaja se on. Niin, no. Jos se menee pörssiin, niin sen voi, mutta jos se on Joo. valuutta, niin sitä ei No, voi. kun se on valuutta. Sä puhuit Kato, pörssistä, että se menee pörssiin. se avataan. Mm. Se
Se on julkinen, noteerattu valuutta, siis pörssinoteerattu valuutta. Ei se mene mihinkään yksittäiseen siis pörssiin, vaan se on valuuttana sitten vapaa. Eli se on vaihto. Se on vaihdon välin aivan kuten Bitcoin. Sitten on yhtiö on eri asia. Jos halutaan taas oikein halkoa hiuksia. Ei ole kysymys hiusten halkotuksesta, vaan jos mä haluan puhua tästä, niin haluan tietää aivan tarkkaan. Juuri niin kuin mä kerron. Just näin. Ja yhtiö, jos haluaa lujaa, niin hän voi yhtiön viedä pörssiin. Just, ja sitä sä sanoit, että... Se on eri asia. Joo, ja sä puhuit, että yhtiö vietäisi pörssiin, ja silloin tavallaan sen... Sä oot ymmärtänyt väärin. Yhtiö ei viedä pörssiin, vaan valuutta vapautetaan vapaan kaupankäynnin alle. Mutta se myöskin, että onko siinä sellainen vaara, haluaako Ruja pitää sen itsellään, että hän kontrolloi ja pitää sen itsellään, että sinne ei tule, koska sitä halutaan, se on haluttava. Totta kai. Ja kyllä mä nyt uskoisin, että Ruja haluaa aika pitkälti pitää langat henkilön tuntien käsissään. Mutta sitten kun se vapautetaan se valuutta, niin silloin se tarkoittaa, että silloin se ei ole kokonaan vapaa. Siis silloin Ruja ei voi sitä enää sillä tavalla hallinnoida kuin nyt. Nythän tämä ohjelmisto rakennetaan. Muita kysymyksiä? On. Missä kohtaa, jos sä ajattelet, että siellä, sä näytit niitä kasvukäyriä ja siellä oli sitä mennyttä niin 2013-2014, siitä ollaan menty 2 vuotta, eli realistisesti, niin missä kohtaa mennään tavallaan nyt sitä louhintakäyrää? 26% on nyt tällä hetkellä louhittu. Mutta onko se vielä niin sen kasvu? On tietysti. Mehän on vasta aloitettu. Mehän aloitettiin vasta kesäkuussa 15.6.2015 pörssikautta. Mikä sen kasvukulma on, koska siinä on odotettavissa, että sitten kun se taittuu, niin silloin se jatkuu just sitä hidasta. No kun se kasvukulma on vasta lähdössä. Kato, nyt pitää ne volyymit ymmärtää. Meillä on nyt vasta todella pieni volyymi siellä takana, kun meillä on nyt vasta porukkaa se 1,4 miljoonaa. Eli nyt pitäisi niin tajuta se, että nythän tämä 2016 vuosi on vasta oikeastaan lähtölaukaus tälle hankkeelle. Koska sen käyrän mukaan, mitä sä näytit, se on 2014, niin oltiin jo niin kasvun alkuvaiheilla, eli siitä on niin mahdoton nähdä, että mihin nyt 2 vuotta on menty. Kyllä, mutta voidaan odottaa, että ollaan menty käytännössä ei olla menty mihinkään. Mietipä nyt maailman mittakaavassa tätä 1,4 miljoonaa, se ei ole mitään. Maailman mittakaavassa. Ei mua kiinnosta se maailman mittakaava. Kyllä se pitäisi kiinnostaa. Ei, vaan mua kiinnostaa se, että jos siellä louhitaan 2,1 miljoonaa niin millä kasvuvauhdilla, että missä kohtaa se käyrän taitto on odotettavissa, ja se tiedetään jossain suhteessa ihan varmasti, koska se, joka on sen algoritmin luonut, niin siellä on olemassa myöskin jonkunlainen ajatus, että minkälainen kasvu sille on odotettavissa, ja se on myöskin sitä, että minkälainen tuotanto mulle on odotettavissa. Nyt sun tuotto... Anteeksi, voisiko tätä jatkutusta jatkaa tämän luennon jälkeen? No sen takia sanoisin mielelläni kysyisin sen jälkeen. Mä sanoisin itse, että mä kysyisin mielelläni sen jälkeen. Ei kun kysy vaan, se on ihan ok. Jos luennoitsija itse sanoit sen kun kysyt, niin sit minä Kyllä kysyn. nyt ihan rauhassa, nyt on kysynyt monta kysymystä ja voidaan vielä jatkaa luennon jälkeen, mutta tähän itse asiaan mitä hän puhui. Niin nyt pitää myöskin taas se iso kuva nähdä vähän pitemmän. Nyt me rakennetaan tää valuutta, tavallaan niin tää 80% OneCoinia nyt. Ja se kestää 2 vuotta eteenpäin. Sen jälkeen meillä on maailmanlaajuinen valuutta, jolla on miljoonia omistajia. Ja sillä on jo erittäin hyvä käytettävyys ympäri maailmaa sillä itse valuutalla. Se valuutan arvo määrittyy sitten, kun se vapautetaan se lähdekoodi. Silloinhan tulee se todellinen tilanne, että se markkina-arvo määrittää sen joko ylöspäin tai alaspäin. Ja sitä mun kysymys on, kuinka lähellä me sitä ollaan? Onko se 2 ei vuotta? Ei osaa arvioida. Siis se vapauttaminen on 2 vuoden päästä. Okay. Se vapauttaminen. Mutta sitten kun me enää vapautetaan, niin sitten on jännä nähdä, mitä sen jälkeen tapahtuu. Koska meillä on rajattu kysyntä tälle valuutalle. Ja vielä tässä välissä ehtii pörssi aukeamaan ulkopuolelle. Eli ulkopuolinen raha pääsee mukaan tähän valuuttaan. Eli mahdoton sanoa mitä tapahtuu. Mutta se, että edelleenkin kannattaa omistaa kolikoita ja me olemme alkuvaiheessa. Verrattuna siihen, mitä se on muutaman vuoden päästä. Hyviä kysymyksiä, mutta tietysti spesifisti pitää katsoa, mihin sitten haetaan se vastaan. Mutta hyvä, että olet mukana, hyvä, että sulla on kolikoita. Oliko jollain muulla joku kysymys? Joo. Mitenkäs tämä yhteistyö Mastercardin kanssa on? Onko se konkreettinen vai? Mastercard on tässä mukana maksutapana, eli se mahdollistaa sen, että me voidaan reaalisesti käyttää tätä valuuttaa. Mutta pitää muistaa, että Mastercard-kortti on europohjainen tällä hetkellä. Mutta onko OneCoinin ja Mastercardin kanssa joku yhteistyö vai onko se pelkästään tämä kortti, joka on sitten? Tällä hetkellä se on kortti, mutta sitten kun tulee tämä konvertaatio mukaan, niin silloin se syventyy. Sehän on silloin eri asia.
Mutta Mastercard on tässä nyt sillä tavalla, että kaikki, missä Mastercardia voit käyttää, niin sä voit käyttää siis meidän europohjaisena. Eli niin kuin mä kerroin, sun pitää myydä tällä hetkellä kolikot, ottaa eurot kortille ja käyttää europohjaisena. Tällä hetkellä. Tai tehdä verkostoa ja saada palkkiot euroina ja käyttää europohjaisena. Mutta sitten kun tulee konvertaatio, niin sehän on se mielenkiintoinen juttu. Silloin sä voit suoraan maksaa sun sähkölompakosta Mastercardia käyttää. Koska tää tulee? Todennäköisesti tämän vuoden aikana vielä. Mutta niin kuin sanottu, parempi ettei mitään tarkkoja aikatauluja anna, koska nyt tässä puolestoista on tapahtunut ihan hirveästi. Vaikka voi tuntua, että asiat on kesken, mutta mä itse mietin, mitä mä oon nähnyt, kun ei ollut mitään muuta kuin puheita, mitä on nyt. Se on aivan hirveä kehitys lyhyessä ajassa. Ja tämä firmahan kasvaa niin lujaa, että se pitäisi lyödä 8 kuukaudeksi kiinni, hoitaa kaikki asiat tavallaan niin kuin päivän tasalle ja sitten jatkaa, mutta se on mahdotonta, koska ei tietenkään voida 8 kuukaudeksi sulkea rahaa eikä mitään muuta. Sen takia siellä on ongelmia, jos mietitään niin kuin supportin toimivuutta ja tämmöisiä asioita. Mutta mä suositan kaikkia suomalaisia, ottakaa nyt ihan rauhallisesti. Malttakaa, odottakaa pikkusen aikaa. Ei tarvi heti, suomalainen on heti katsoa siellä liput pystyssä ja kirveet käsissä, kun ei tänään tapahdu. Ei Roomaakaan rakennettu päivästä. Saati maailman suurinta kryptovaluuttaa. Pitää olla sitä malttia ja välillä siitä joutuu niin laskea 20. Mutta koko ajan nyt tulee lisää ja lisää volyymiä ja tietysti yhtiöllä on rahaa ja lihaksia käyttää resursseja enemmän ja enemmän tällekin puolelle. Että nämä menee nämä asiat koko ajan eteenpäin. Nyt kun me fuusioiduttiin myöskin tähän SiteTalk OPN, tai itse asiassa ostettiin se, niin sieltä tulee meille myöskin lisäresursseja. Meillä tulee oma Facebookin kaltainen sosiaalisen median alusta käyttöön, SiteTalk nimeltään. Siellä on mahdollista tehdä rahaa suoraan. Siellä on diilit. Tarkoittaa sitä, että voitte Turussa katsoa, kun mennään aikaa eteenpäin, niin kaikki diilit, jotka te voitte lunastaa OneCoinille, eli tarjouskupongista. Se, joka tekee tämmöisen diilin tähän järjestelmään, saa jokaisesta lunastetusta kupongista pienen siivun. Niin esimerkkinä, mitä se tarkoittaa. Meille tulee cashback-ohjelma, mikä tarkoittaa, että te teette ostoksia, suoraan verkko-ostoksia OneCoinille, että saatte rahan palautusta niistä ostoksista. Meille tulee senttihuutokauppa. Te voitte ostaa huutoja OneCoinilla. Esimerkkejä vaan siitä, mihin ollaan menossa. Meille tulee nämä kauppapaikat, tulee tämä alusta. Tulee paljon tapahtumaan tämän vuoden aikana jo. Ja mitä tämä tarkoittaa sille arvolle? Totta kai se arvo vaan kasvaa käytettävyyden kautta sille valuutaan. Miten se käytännössä sitten, kun myyt kolikkoja, niin miten se ne eurot siirtyy sitten tiliin? Ihan suoraan sun käteistilille. Ja käteistililtä voi siirtää suoraan omalle tilille tänne pankkiin tai sitten Mastercard. Ei ole kovin vaikea. Sulla on ehkä suurin huolenaihe, että suomalainen verottaja, joka nyt ensinnäkään ei anna edes päätöstä. Mikä huolenaihe? Pelkään niin sitä lähinnä, että ihmiset tulee tuottoja tonne ja käyttää Mastercardia, ja sitten jälkeenpäin verottaja onkin kimmussa. No niin, se on jokaisen hoidettava ne asiat tietysti sitten. Tässä pitäisi olla mun mielestä aika selkeä pelisäännöt. No niin kuin mä sanoin, mä oon nyt tehnyt siihen ihan jo oman työn ja maksanut teidän kaikkien puolesta aika hurjan rahaa, niin mä saisin joku päätöksen sieltä. Mutta sitten jokainen itse päättää nämä asiat. Sulla on vastuu omasta verotuksesta. Se ei ole mulla, se on sulla. Ja samoin minä voin halutessani siirtyä pois Suomesta täysin laillisesti ja tehdä verosuunnittelua ja muuta. Ja jos Suomi toimii näin, niin kuin nyt on osoittanut toimivansa, niin se ei ainakaan lisää motivaatiota maksaa veroja. Että jokainen päättää itse, mutta se on tärkeä seikka hoitaa ne veroasiat. Ja tietysti mä pyrin nyt itse vaikuttaa siihen, että saadaan ne ohjeistettua. Mutta jos ne ei voi antamaan, niin en minä sit voi muuttua vero-ohjeeseen. Mutta eihän se ole verotettava tuloa ennen kuin mä tuloutan sen jollain tavalla. Että jos mä käytän sitä rahaa, se on ihan sama kuin nyt tänä päivänä voi olla tili missä tahansa Euroopan pankissa. Niin eihän se ole verotettavaa tuloa, vaikka siellä on jotain. On se, jos sä ostat sillä jotain hyödykettä Suomessa. On se silloin reaalirahaa, mitä sä olet ostanut sillä. Reaalirahaa, mutta onko se... Kyllä, sun pitää silloin maksaa verot siitä osuudesta. Sä oot käyttänyt silloin euromääräinen arvo sillä hyödykkeellä, mitä sä oot hankkinut. Siis tuleeko verottaja katsoa, jos mä sillä Mastercardilla ostan? No ei se sitä pysty katsomaan, kun eihän se pääse järjestelmään millään tavalla. Sehän on sun velvollisuus itse ilmoittaa. Suomessa on tämmöinen systeemi. Sun pitää itse ilmoittaa verottajalle, mitä sä oot ansainnut. Meidän järjestelmässähän ei kukaan ilmoita yhtään mihinkään, ja se on Gibraltarilla. Mutta meidän verovelvollisten tehtävä on ilmoittaa. Verottajan sivulla on yleensä kryptovaluuttoja kohdistuva ohje. Joo, mutta kun se on taas eri. On kryptovaluutta, joka on avoimen lähdekoodin valuutta. Louhinnasta syntyneet kolikot tuloverotetaan.
sun tuloveroprosentin mukaan. Ja jos pidät kolikoita, teet arvonnousua ja myyt arvonnousuosuudelta, maksat pääomatuloveroa. Tämä on se ohje yksinkertaisesti. OneCoinissa me ei louhita yhtään mitään. Me ei osteta tietokoneita, me ei osteta ohjelmistoja, me ei tehdä mitään, eikä meidän koneet tee mitään louhintaa. Me vain ostamme koulutusta, jonka kautta me saamme optiot ja täältä kautta kolikot. Jolloin kaiken järjen mukaan se on siis pääomatuloveron alasta kaikki. Mutta tähän pitäisi saada verottajan virallinen kanta. Me voidaan valittaa siitä sitten hallinto-oikeutta, jos ei, kun niillähän ei ole siellä mitään käsitystä kryptovaluutoista. Se on ihan naurettava, kun ei vielä tappioita voi vähentää. Niin se verottajan ohje on, tai se on ihan käsittämätöntä. Ei niitä pumpataan vaan pois täältä. No niin, siinä tapahtuu hyvin. Onko se EU-tasolla odotettavissa, koska tämä on hirveän vähän niin lähtenyt, jos tekin lähditte niin Aasian kasvattamaan sitä, niin onko se syy siihen, että EU-tasolla pankit rupeaa olemaan jollain tavalla kontrolloimaan, tai onko se lainsäädäntö jollain tavalla? Ei siinä ole, ei suurin syy siihen on se, että EUkin on vielä pieni markkina verrattuna Aasiaan. Eli se on se suurin syy, miksi me sinne lähdetään suuntaamaan. Ja se, että kun siellä on suurempi etu siitä kryptovaluutasta ihan sen pankkiliikenteen kannalta verrattuna tänne Eurooppaan. Mutta onhan Euroopassakin tapahtuu koko ajan lisää ja lisää. On jo pankkeja ollut, jotka on esimerkiksi OneCoinista nostettuja varoja jäädyttänyt. Niin, kun on nähtävissä, että Eurooppa on niin kuin tiukempi tavallaan tässä. Niin, tai ymmärtämättömämpi. Mutta ne on vapautunut ne varat, kun on annettu selvitykset. Mutta että tehdään kyllä ihan tietysti. Me hypitään isoilla varpailla. Saisin sen verran kommentoida vielä, että suomalainen pankkijärjestelmä, tämä pankkisalaisuushan ei ole ollut aikoihin enää. Että esimerkiksi verottaja on ainakin saamassa oikeudet syynätä tavallista ihmistä tilejä ja ulosottoviranomaiset on tehnyt pidempään. Onhan KRP syynännyt mun tili. No. Mitä sitten? Mentiin KRPlle kertoo mikä tää ja mikä tää ja mikä tää ja sitten kirjoitti ne ihan tälleen käsin varalla, että se oli kaikki ok. Eihän siinä ole mitään, ei sitä tarvitse pelätä. Nyt pitäisi vaan ymmärtää, että nyt ensin pitäisi tehdä sitä tuottoa ja sitä rahaa. Sitten voi kyllä maksaa niitä veroja ja jokainen maksaa halunsa mukaan, joko Suomeen tai siirtää kirjat ja lähtee muualle. Älkää nyt sitä hyvät ihmiset pelätä. Eikö se ole merkki siitä, että onnistunut, että pitää maksaa veroja? Mutta sitten me mietitään mihin maahan, mikä on järkevää. Se on jokaisen oma päätös ja teillä on se velvollisuus. Älkää esimerkiksi mun niskaan sitä heittäkö. Mä hoidan omalta osaltani, mutta nyt yritän saada meille kaikille sitovan, meitä koskevan päätöksen samalla. Mutta se voi olla mahdotonta, koska tuo verottaja on semmoinen kuin se on. Bitcoinin osalta en tiedä tietääkö tutkielman tekijä, että nythän verottaja syynää 5 vuoden aikajänteeltä Bitcoin-omistuksen ympäri Eurooppaa. Ja takautuvasti verottaa Bitcoin-omistajia, kun on verot jätetty hoitamaan. Nämä asiat pitää ottaa vakavasti ja hoitaa kunnolla. Jokainen päättää itse, kuinka siinä toimii. Mut hei, tässä oli nyt kaikki tältä osin. Oli hyvin mielenkiintoista aihetta toivon mukaan. Tervetuloa messiin, jos ette halua, ei ole pakko, mutta suosittelen. Kiitoksia.